Valtuuston kokous alkaa, fullmäktigemöte börjar. Ja varsinaiset valtuutetut voivat kirjautua sisään. De ordinarie ledamöterna kan logga in sig. Det hörs jättebra därifrån allt. Ja seuraavat valtuutetut ovat ilmoittaneet poissaolostaan. Följande ledamöter har anmält frånvaro. Laura Karén, Marianne Korpi, Karl Helenius, Pirkko Ruohonen Lärnär, Outi Lankia, Anne Korhonen, Pasi Siltakorpi. Ja varajäseniksi on kutsuttu Somer Settari Hakallats, Christian Gustafsson, Riitta Ahola, Hannu Martikainen, Pirkko Kallio, Kirsi Nurme ja Jari Oksanen. Varavaltuutetut voivat kirjautua sisään. Äsettana kan också logga in sig. Ja näin ollen totean, että 50 valtuutettu on läsnä, 50 ledamöter är närvarande. Asia numero 1. Kokouksen laillisuus ja päätösvaltaisuus. Ärende nummer 1. Sammanträdets laglighet och beslutförhet. Todettaneen torde kunna konstateras. Todetaan konstateras. Asia numero 2. Pöytäkirjan tarkastajat. Ärende nummer 2. Protokolljusterare. Ehdotuksena on Janne Ekman ja Juha Elo. På förslag Janne Ekman och Juha Elo. Valittaneen torde kunna väljas. Valitaan väljes. Asia numero 3. Kaupunginjohtajan valitseminen. Ärende nummer 3. Val av statsdirektör. Ja keskustelua. Diskussion ja päätösehdotus ilmenee esityslistalta. Beslutsförslaget framgår ur föredragningslistan. Fullmäktigeledamot Sveholm vai valtuutettu Sveholm? Värderade ordförande, arvoisa puheenjohtaja, hyvä valtuusto, bästa fullmäktige. SFPs fullmäktigegrupp föreslår enhälligt återval av nuvarande statsdirektören understöder statsstyrelsens förslag. RKP:n valtuustoryhmä kannattaa yksimielisesti kaupunginhallituksen päätösesitystä. Valtuutettu Väisänen, fullmäktigeledamot Väisänen. Entäs tämä? Taitaa olla. No kyllä mä tässä tihryvän katsoa, mitä mä oon tänne saapustanut. Arvoisa puheenjohtaja, hyvät valtuuston jäsenet ja muut kuulijat. En valitettavasti voi tuohon äskeiseen ruotsalaisen ryhmän kantaan yhtyä. Kiitos, sä oot kultainen. Minusta kaupunginjohtajan valinnassa demokratia sysättiin sivuraiteelle ja varsin pieni joukko käytännössä päätti, miten valinta suoritetaan ja kuka tehtävään valitaan. Kaiken tämänkin jälkeen ihmetellään, kun politiikka ja kaupungin tärkeät asiat ei kaupunkilaisia kiinnosta. Sain eilen käsiini
Kuntaliiton äskettäin julkaiseman kyselytutkimuksen tuloksista siitä, miten kuntalaiset kokee valtuuston ja viranhaltijoidenkin toiminnan. Tähän kyselyyn vastasi 12 500 henkilöä. Ihan muutamaan asian poimin, en lähde koko hommaa repertuoroimaan. Kolmannes kuntalaisista ilmaisi kiinnostuneensa kuntapolitiikasta. Ei sinänsä niin hirveän huono asia. Noin puolet sitä mieltä, että valtuutetut menettävät pian vaalien jälkeen kosketuksen äänestäjiin. Tämä on jo vähän vaarallisempi näkemys. 16% oli sitä mieltä, että kunnassa kuntalaisten mielipidettä kuunnellaan. Siis 16% luottaa siihen, että heidän mielipiteetään kuunneltaisiin. Tämä on aika lailla jo vaarallinen näkemys, että kannattaisi meidänkin kenties pohdiskella tätä asiaa. Kotikunnan poliittisiin päättäjiin luottaa 26%. Nämä luvut ovat varmaankin niin kuin jotakuinkin tosiasioita, ja niihin kannattaa meidän jokaisen paneutua ja perehtyä ja miettiä, onko mitään tehtävissä, että kuntalaiset vähän enemmän meitä arvostaisivat ja meidän työtämmekin. Kaupunginjohtajan valintaa on nyt hoidettu kovalla kiireellä, suoranaisesti hosumalla. Minulle tämä kiire ja hosuminen ei ole oikein avautunut. On vain joutunut miettimään ja ihmettelemään, miksi näin. Miksi kaupungin tärkeimmän vaikutusvaltaisimman virkamiehen valinnasta ei käyty analyyttistä keskustelua. Keskustelua, mitä hyvää nykyinen kaupunginjohtaja on virkavuosinaan aikaansaannut, miten kaupunki on näinä vuosina kehittynyt olemassa olevat mahdollisuudet ja tarpeet huomioon ottaen, miten demokratia on kehittynyt ja mihin suuntaan, miten oikeudenmukaisesti kaupunkia on johdettu. Tässä muutamia tämmöisiä keskeisiä asioita, jotka minusta olisi hyvä ollut tosiaan keskustella ja pohtia, mitä näissä on tapahtunut, onko korjattavaa vai ei. Ja mitkä on sitten tulevaisuuden haasteet ja miten niistä on tarkoitus selvitä? Mitkä ovat nyt valittavan kaupunginjohtajan arvot? Mitkä johtamisen periaatteet? Niistä on oltu kovin vaiteliaita. Miksi ei haluttu katsoa, minkälaista kiinnostusta toimintakykynsä osoittaneet kaupunki- ja kuntien johtajat ja muut vaalikelpoiset olisivat Porvoon kaupunginjohtajan paikasta osoittaneet? Reiluutta ja näkyvyyttä hakuprosessiin ei haluttu. On aiheellista kysyä, tarkoittaako kaupunginjohtajan pestin jatkaminen sitä, että mikään ei tule muuttumaan, ei ainakaan paremmaksi kaupungin pienituloisinta väestön osaa, lapsiperheitä, ikäihmisiä ja yleensä hyvinvointivaltion periaatteiden mukaan tukea tarvitsevia ajatellen. Saako kunnallinen demokratia ja oikeudenmukaisuus jalansijaa Porvoossa? Muistutan kuitenkin eräästä asiasta. Luova ajattelu saattaa merkitä vain sen tajuamista, ettei ole erityisen ansiokasta tehdä asioita niin kuin ne on aina tehty. Arvoisa puheenjohtaja, jätän kokouksesta laadittavaan pöytäkirjaan seuraavan pöytäkirjamerkinnän. Kaupunginjohtajan valinnasta ei haluttu tehdä demokraattista, arvokasta tapahtumaa, joka olisi myönteisesti nostanut Porvoon imagoa. Toisenlainen demokraattinen menettely olisi kohottanut politiikan arvostusta ja poistanut näkemykset, että näinkin tärkeän asian kuin kaupunginjohtajan valinta suoritetaan Porvossa käytännössä melko pienen ryhmän mieltymysten mukaan. Demokraattisemmat menettelytavat, joihin olisi kuulunut näyttävä ilmoittelu paikasta valtakunnallisessa suomen- ja ruotsinkielisissä niin sanottu merkittävissä päivälehdissä sekä kuntalehdessä, olisi todennäköisesti johtanut siihen, että paikanhakijoita olisi ollut runsaasti. Tällöin kaupungin hallituksella ja valtuustolla olisi ollut mahdollisuus vertailla ja arvioida hakijoiden ominaisuuksia ja heidän arvojaan johtamistapoja. Parhaalla mahdollisella valinnalla olisi luotu edellytykset lähteä voimakkaasti edistämään niitä monia kehittämiskohteita, jotka tiedetään Porvoossa olevan. Poliittisessa hallinnossa olisi voitu arvioida, kuka ehdokkaista täyttää olemassa olevassa tilanteessa parhaiten kaupunginjohtajalle asetettavat käytännön sopivuusehdot.
Valinta olisi saattanut kohdistua hakijaan, joka olisi ollut periaatteessa poliittisesti lähes sitoutumaton. Tämä olisi kohottanut kaupunkilaisten keskuudessa kaupunginjohtajan arvostusta. Tässäpä tämä. Kiitos. Haluan vaan todeta, koska johdin näitä neuvotteluita, että mielestäni 45 valtuutettua ei voi olla pieni suppea porukka. Minulla ei ole tapana kommentoida, enkä tule jatkossa, mutta jotta ei synny nyt väärää kuvaa. 45 valtuutettua ilmoitti ryhmäpuheenjohtajien suulla, että he haluavat, että kaupunginjohtaja jatkaa. Ja halet den här processen. Och jag vill säga så att det inte blir något som helst missförstånd. 45 fullmäktigeledamöter uttryckte sin vilja via sina gruppordförandena att statsdirektören ska fortsätta. Det här kan inte vara en liten obetydande grupp människor. Det handlar om fullmäktigeledamöter. Tämä vaan nyt, jotta ei synny väärää kuva tästä prosessista. Tämä oli avoin prosessi, missä ryhmäpuheenjohtajat edustivat ryhmänsä. Ja aivan selkeästi todettiin näin. Ja näin ollen keskustelu päättyy, diskussionen avslutas. Ja näin ollen kaupungin valtuusto on yksimielisesti päättänyt valita Jukka-Pekka Ujulan Porvoon kaupunginjohtajaksi. Fullmäktige härmed enhälligt besluta godkänna välja Jukka-Pekka Ujula till statsdirektör. Asia on loppuun käsitelty, ärende slutbehandlat. Arvoisa puheenjohtaja, valtuusto, bästa ordförande, fullmäktige. Haluan tässä lyhyesti kiittää valtuustoa luottamuksesta ja samalla todeta, että mielestäni yhteistyö päättäjien ja viranhaltijan johdon välillä on ollut toimivaa kaikkien niiden noin 6 vuoden aikana, joka olen ollut työssä kaupunginjohtajana. Kaupunki ja varsinkin maailma sen ympärillä ovat kuitenkin muuttuneet merkittävästi jo tämän vajaan 6 vuoden aikana. Vielä muutama hetki sitten puhuttiin kaupunkiorganisaatiota kehitettäessä, että vahva peruskunta on se lähtökohta, josta koko suomalainen kuntakenttä lähtee. Tässä vahvassa peruskunnassa keskeiset paikalliset julkiset hyvinvointipalvelut ja päätöksenteko olisivat samassa kädessä ja lähtökohtaisesti tämän salin päätettävissä. Keskisuuren kaupungin kykyä kantaa vastuunsa väestönsä hyvinvoinnista ja palveluista ei asetettu edes teoriassa kyseenalaiseksi, ja myös lähidemokratian merkitystä korostettiin. Tilanne on kuitenkin muuttunut tai muuttumassa hyvin nopeasti. Kuntien ja kaupunkien olemassaolon legitimiteetti ei ole enää verrattavissa aikaisempaan aikaan, ainakaan jos ja kun sosiaali- ja terveydenhuollon rakenneuudistus johtaa järjestämisvastuun menettämisen ohella myös palveluiden tuottamisen ja rahoituksen eriyttämiseen kuntapohjaisuudesta. Onkin niin, että sote-uudistus vaikuttaa ratkaisevasti myös kuntien johtamiseen, hallintoon, palvelutoimintaan ja rahoitukseen, eikä sitä voida varmastikaan valmistella irrallaan muusta hallinnon kehittämisestä ja kuntatalouden tervehdyttämisestä. Maan nykyisen hallituksen ohjelmassa todetaan, että hallitus edistää tulevaisuudessa kunnan roolin muuttumista palveluiden järjestäjästä yhä vahvemmin alueensa elinvoiman, yrittäjyyden ja työllisyyden edistäjäksi. Kirjaus on tietenkin sinällään erittäin tervetullut ja avaa yhdessä esimerkiksi vapaakuntakokeilun ja sääntelyn purun kautta mahdollisuuden vapaammin tuotanto- ja toimintatapojen kehittämiseen nykyistä laajemmin ja vapaammin. Tähän ajatukseen myös mielestäni Porvoon tulisi tarttua ensimmäisten joukossa,
jos ja kun hallitusohjelman mukaisia lainsäädäntöhankkeita viedään eteenpäin. Samanaikaisesti tulee tietenkin esittää myös vakava kysymys siitä, miten kunta voi olla ainakaan nykyisessä mittakaavassa vahvasti alueensa elinvoiman edistäjä, jos merkittävän osa sen resursseista ja tehtävistä siirtyy pois. Se, miten hyvinvointipalvelut on järjestetty ja tuotettu, on äärimmäisen keskeistä alueen elinvoiman kannalta niin tavallisen asukkaan kuin yrityksenkin. Jos kunnalla ei ole siihen taloudellista ja toiminnallista sanavaltaa, jää paikallisen elinvoiman edistämiseksi huomattavasti vähemmän keinoja. Kunta ei tietenkään ole organisointitapana mikään itseisarvo, vaikka sillä vahvat ja pitkät perinteet onkin. Kuitenkin se, millainen julkisten hyvinvointipalveluiden kokonaisuus luodaan ja mikä kunnan rooli siinä on, tulisi olla arvioinnan kohteena ennen päätöksentekoa esimerkiksi sosiaali- ja terveydenhuollon kokonaisuudistuksesta. Ja vill tacka fullmäktige för visat förtroende. Under de sex år jag fungerat som statsdirektör har vi haft en väl fungerande samarbetet mellan de förtroendevalda och tjänstemännenledningen. Den verksamhetsmiljö vi lever i har under dessa sex år förändrats radikalt. Tidigare var det självklart att Borgå skulle förbli en kommun som självständigt bär ansvaret för kommuninvånarnas välfärd. Nu är vi i en situation där det inte mer är självklarhet att alla beslut gällande den egna kommunens framtid och välfärd görs i denna fullmäktigesal. Speciellt kring social- och hälsovårdsreformen finns ännu många frågetecken. Det kommer inte att vara helt oproblematiskt att flytta över hälften av utgifterna till ett självstyrt organ där kommunen mycket troligt dåligt kan påverka hur denna beslut som görs. Man kan fråga sig hur en kommun kan främja invånarnas välmående om kommunen inte själv kan besluta över hur välfärdtjänsterna produceras i den egna kommunen. Kuntien ja myös Porvoon kaupungin on tietenkin uudistuttava, sotella tai ilman. Kaupungilla on kaikki mahdollisuudet menestyä myös tulevaisuudessa, ja se, miten kaupunki näyttää seuraavan 7 vuoden päästä, on pitkälti kiinni omista kyvyistämme uudistua ja tehdä yhteistyötä. Kommunerna så även Borgå stad måste oberoende av social- och hälsovårdsreformen kunna förnya sig. Hur vi lyckas med detta är helt fast i oss själva. Hur vi lyckas skapa nya verksamhetsmodeller och hur vi lyckas samarbeta. Kiitos, tack. Ja sitten siirrytään eteenpäin esityslistalla. Asia numero 4, vuoden 2014 tilinpäätöksen hyväksyminen, ärende 4, godkännande av bokslutet för år 2014. Ja tässä nyt tehdään tavanomaisesti, että asioista 4, 5 ja 6 keskustellaan yhtenä kokonaisuutena ja sitten tietysti tehdään päätökset erikseen. Ärendena 4, 5 och 6 behandlas under diskussionen som en helhet och sen fattar vi förstås besluten separat för varje paragraf. Ja näin, keskustelua, diskussion, fullmäktigeledamot Sveholm, valtuutet, anteeksi, tarkastuslautakunnan puheenjohtaja, revisionsnämndens ordförande. Niin. Arvoisa puheenjohtaja, bästa ordförande, hyvät valtuutetut, fullmäktige. Tarkastuslautakunta kokoontui vuoden 2014 tilintarkastukseen ja arviointiin liittyen 11 kertaa. Lautakunta on paneutunut tehtävänsä hyvässä yhteistyössä ja kokeneempana kuin vuosi sitten. Porvoon kaupungin taloudelliset tunnusluvut ovat lähes kauttaaltaan huonontuneet edellisvuoteen verrattuna. Tarkastuslautakunta pitää kehitystä kokonaisuutena huolestuttavana. Viime vuosi oli uuden kaupunkistrategian ensimmäinen kokonainen voimassaolovuosi. Strategiassa todetaan, että kaupungin velkataakka on yhä korkea verrattuna maamme muihin kuntiin. Velkamäärä pieneni hiukkasen, vaikka talousarviossa oli varauduttu sen hienoiseen kasvuun. Tätä pidämme hyvänä.
Tarkastuslautakunta kuitenkin huomauttaa, että Porvoon suhteellinen velkaantuneisuus jäi niukasti kriisikuntakriteerien alapuolelle. Tulevien vuosien investointihankkeet aiheuttavat kaupungille voimakkaan velkaantumispaineen, mikä tulisi kyetä ottamaan vastaan nykyistä matalammalla velkamäärällä. Talouden tasapainon tarkastelussa tärkein mittari on investointien tulorahoitus, eli vuosikatteen riittävyys investointien omarahoitusmenoihin. Strategian mukaan tavoitteena on vähintään 15 miljoonan euron vuosikate. Tätä ei saavutettu vuosikatteen jäädessä merkittävästi alemmalle tasolle. Vuosikate jää 61,5% poistoista, vaikka vuosikatteen tulisi olla vähintään käyttöomaisuuden poistojen suuruinen. Syynä siihen olivat verotulokehityksen sekä valtion osuuksien ja muiden tulokertymien heikkeneminen ja käyttötalousmenojen kasvu. Kaupungin nettoinvestoinnit olivat viime vuonna 14,0 miljoonaa euroa, osa budjetoidusta investoinnista ei toteutunut. Sosiaali- ja terveystoimeen valtuustoon nähden sitovat tavoitteet toteutuivat. Toteutumisesta kertovissa taulukoissa ei ole kaikilta osin kuvattu tarkemmin toteutumista, vaan joissakin kohdin on vain tyydytty toteamaan, että tavoite on toteutunut. Tarkastuslautakunta pitäisi viime vuoden arviointikertomuksen tapaan informatiivisena, lyhyttä kuvausta tai numeroarvoa tavoitteen toteutumisesta. Kotihoidon Sakari-hankkeen avulla on kehittämistyön tavoitteita saavutettu. Asiakkaan luona vietetyn ajan osuus on kasvanut huomattavasti, eli 24%. Tarkastuslautakunnan saaman tiedon mukaan työn hinta on alentunut 10 euroa tunnilta. Palvelun tuottavuus on parantunut huomattavasti, vaikka kotihoidon tuntihinta on vieläkin varsin korkealla tasolla. Asiakaspalvelun parempi laatu ja tuottavuus on kehityssuunta, johon kaupungin palvelutuotannossa tulee pyrkiä. Sivistystoimen valtuuston nähden sitovat tavoitteet toteutuivat. Kummankin kieliryhmän oppilaista vähintään 99% sai päättötodistuksen ja pääsi jatko-opiskeluun. Tarkastuslautakunta uudistaa edellisen arviointikertomuksen arvion, jonka mukaan oppilaiden läpimenotiedot eivät ole riittäviä koulutuksen vaikuttavuuden arvioimiseksi. Tulisi selvittää, miten perusopetuslain toisen pykälän määritelmät opetuksen tavoitteet toteutuvat Porvoossa. Tarkastuslautakunta kiinnittää huolestuneena huomiota syrjäytyneisiin nuoriin, jotka eivät opiskele tai käy työssä. Osa tällaisista nuorista altistuu yhteiskunnallisesti epätoivottavalle käyttäytymiselle. Jos syrjäytyminen kestää koko työuran ajan, eli noin 40 vuotta, se aiheuttaa runsaan 1 000 000 euron kustannuksen yhteiskunnalle yksilötasolla. Porvossa on ryhdytty toteuttamaan valtakunnallista nuorisotakuuta, jonka mukaisesti jokaiselle alle 25-vuotiaalle ja alle 30-vuotiaalle vastavalmistuneelle tarjotaan työ, harjoittelu, opiskelu, työpaja tai kuntoutuspaikka viimeistään 3 kuukauden kuluttua siitä, kun nuori joutuu työttömäksi. Tilinpäätöstiedoista ei käy kuitenkaan selville, kuinka nuorisotakuun toteuttamisessa on onnistuttu. Työttömyysluvuista voidaan päätellä jotain. Syrjäytymisen ehkäiseminen on tärkeää. Se mainitaan kaupunkistrategiassa ja talousarvion tekstiosassa. Arvioinnissa on toki otettava huomioon talouden taantuma ja yleisen työllisyystilanteen heikkeneminen. Tarkastuslautakunta huomauttaa nuorisotakuun vastuutahojen suuresta määrästä. Se todennäköisesti vaikeuttaa resurssien käyttöä kokonaisuuden kannalta parhaalla mahdollisella tavalla. Kaupungin henkilöstömäärän kasvu loppui viime vuonna, mikä oli sopusoinnussa kaupunkistrategian linjauksen kanssa. Tarkkaan ottaen henkilöstömäärä jopa väheni 112 palvelusuhteella. Kehitys ei kuitenkaan näkynyt kaupungin työvoimakustannuksissa, jotka kasvoivat. Tarkastuslautakunta kiinnittää kaupunginvaltuuston huomiota lisä- ja ylityönä tehdyn työn määrään ja kehitykseen. Sillä voi olla vaikutuksena henkilöstön kuormittuneisuuden kasvuun. Henkilöstön kokema työhyvinvointi on Porvoossa kuitenkin keskimääräistä kuntaa paremmalla tasolla. Lähivuosien suuri henkilöstön eläkepoistuma ja vaihtuvuus pitävät uusien työntekijöiden palkkaamista edelleen suurena haasteena kaupungille. Lähihoitajien tarve on suurin, mutta myös kasvatus- ja opetushenkilöstö uusiutuu. Sisäiset vuokrat puhuttavat kaupungin luottamushenkilöitä ja viranhaltijoita. Tarkastuslautakunta toteaa, ehkä vino hymy huulillaan, että järjestelmä toimii teoriassa hyvin, mutta aiheuttaa ongelmia käytännössä. Sisäiset vuokrat nousivat viime vuonna 11%, eli noin 3 miljoonaa euroa. Samaan aikaan kaupungin toimintamenot kasvoivat 3%.
kiinteistömenojen määrällinen ja suhteellinen kasvu haukkaa yhä suuremmat osan käyttötaloudesta. Tästä aiheutuu hyvin epätasainen menokehitys eri toimialoilla ja toimintayksiköissä. Siitä kärsii palvelujen rahoitus, kun raha valuu kasvavassa määrin seiniin. Sisäisten vuokien järjestelmässä pyörii vain kaupungin omaa rahaa. Se ei tuota lisätuloja, ovatpa sisäiset vuokrat kuinka korkeita tahansa. Tarkastuslautakunta haluaa saada tietoonsa perusteet, miksi kaupungin toimintayksiköt maksavat pääomavuokrina kaksinkertaista korkoa verrattuna kaupungin lainojen keskikorkoon. Tässä yhteydessä on syytä oikaista lautakunnan vanhentunut tieto. Kyse on jopa yli kolminkertaisista korosta. Se paisuttaa vuokria aiheuttamasti. Toivon valtuutettujen perehtyvän myös arviointikertomuksen liitteisiin. Toimintamenojen kasvu on ylittänyt jatkuvasti Porvoon väestön kasvun ja kunta-alan palkkaindeksin yhteisvaikutuksen. Arvoisa puheenjohtaja, hyvät valtuutetut. Tarkastuslautakunta edellyttää, että kaupungin hallitus ottaa arviointikertomuksen arviot ja havainnot huomioon kaupungin toiminnassa ja vuoden 2016 talousarvion laadinnassa. Kiitos. Kiitos tästä. Tarkastuslautakunnan puheenjohtaja, ja nyt siirrytään sitten ryhmäpuheenvuoroihin. Först ut på spelplan är fullmäktigeledamot Sveholm, valtuutettu Sveholm. Värderade ordförande, bästa fullmäktige, övriga åhörare, arvoisa puheenjohtaja, hyvät valtuutetut, muut kuulijat. Bokslutet för år 2014 jämte revisorernas utvärderingsberättelse och personalbokslutet ger anledning till en del reflektioner över det gångna året, dels positiva och dels förmanande inför framtiden. Staden har lyckats minska på lånestocken på ett ändamålsenligt sätt, visserligen endast med 2,7%, och det ligger i linje med stadens strategiska mål. Samtidigt har servicenivån inom de olika sektorerna kunnat upprätthållas på en sakenlig nivå. Arbetet med att förnya servicestrukturerna inom bildningsväsendet och social- och hälsovården har fortgått planenligt. Tilinpäätöksen kokonaisalijäämä 6,8 miljoner euroa on edelleen mahdollista kattaa aiempien vuosien ylijäämistä. Tämä mahdollisuus kuitenkin poistuu hyvää vauhtia, ellei kaupungin kustannus- ja rahoitusrakennetta saada oikaistua terveelle pohjalle. Toimintakatteen kehitys liikelaitokset mukaan lukien on huolestuttava, vaikka se oli vain noin 1,5% budjetoitua heikompi. Sitä vastoin se on 12,8 miljoonaa euroa huonompi kuin vuonna 2013. Siihen tulee jatkossa kiinnittää erityistä huomiota. Vuosikate tosin päätyy positiiviseen tulokseen. Sen määrä on 11,5 miljoonaa euroa, joka ei kuitenkaan yllä asetettuun 15 miljoonan tavoitteeseen. Tilinpäätökseen ja arviointikertomukseen sisältyvistä taulukoista havaitaan, että taloudellisten tunnuslukujen kehitys on ollut huolestuttavaa. Porvoolla on kuitenkin pitkälti avaimet omissa käsissään kääntää talouden kurssia. Meillä on korkea työpaikkaomavaraisuus. Etäisyytemme pääkaupunkiseutuun tarjoaa monta etua kilpailijoihimme verrattuna uusien työpaikkojen luomisessa ja niin edelleen. Näitä tulee vain voida hyödyntää parhaalla mahdollisella tavalla. Talouden tervehdyttämiseen ja tuottavuuden parantamista varten asetettu työryhmä on antanut raporttinsa kuluvan vuoden keväällä, ja on tärkeää, että siinä esitetyt toimenpiteet käydään huolella läpi ja että niiden pohjalta esitetään ratkaisuja talouden ongelmiin. Investeringsnivån har fortsättningsvis varit låg med beaktande av det stora behovet av utrymmen för barndagvård, skolor med mera. Nivån bör behandlas kritiskt när behovet av ändamålsenliga tilläggsutrymmen eskalerar. I det här skedet är det ändå nödvändigt att påminna om att staden faktiskt tar sitt ansvar och ror de nu planerade skol- och daghemsprojekten i hamn enligt planerad tidtabell. Som tidigare nämnts bör staden fortsätta med de strukturella reformerna. Det gäller generellt sett också alla kommuner i Östnyland.
Den kommun som har ett fungerande kostnadseffektivt servicenät kommer att vara framgångsrik också i framtiden. Vi bör se till att Borgå är den kommun i regionen som har den största dragningskraften då konjunkturerna vänder. Det är vår gemensamma uppgift. Det är att hoppas att vi ser Borgå som den framgångsrika kommunen. I revisorernas utvärderingsberättelse är det skäl att fästa uppmärksamhet vid kapitel 4 som gäller personalen. Den frågan kommer att vara av helt avgörande betydelse för stadens framtid. Personalstrukturen bör fortlöpande anpassas till behovet och det strategiska målet på sikt bör vara att totalstyrkan kan minskas. Det bör ändå ske planenligt och på basen av utförliga undersökningar och konsekvensbedömningar. Alla slags paniklösningar ska undvikas. Suurin lähiajan haaste väestöpolitiikassa on oman tonttivarannon hyödyntäminen. Kaupungilla on hyvä asuntoalueiden ja nimenomaan asuntoalueiden reservi, ja toivottava onkin, että talouden suhdanteet alkaisivat elpyä ja tätä kautta saisimme uudisrakentamiseen vauhtia. Sama koskee soveltuvin osin työpaikka-alueita, joskin sillä puolella on omat haasteensa, etenkin mitä tulee suurempien alueiden kaavoitustilanteeseen. Valtuuston vuonna 2004 hyväksymä kylärakenneohjelma antaa hyvät edellytykset myös ydinalueen ulkopuolella olevan laajan maaseudun voimavarojen hyödyntämiseen. Lisäksi meillä on vireillä useita tärkeitä hankkeita, kuten uusien opiskelija-asuntojen rakentaminen Porvon portin alueelle. Kaikki edellä luotetut seikat ovat omiaan vahvistamaan tulevaisuuden uskoa. Laaja henkilöstötilinpäätös, joka esitetään valtuustolle tiedoksi, sisältää monta tärkeää tekijää. Tyydytyksellä on todettava, että kaupungin henkilöstöohjelma on valmistunut ajallaan ja että kaupunginhallitus on hyväksynyt sen 2.6.2014. Palvelussuhteiden määrässä tapahtunut pieni lasku on oikeansuuntainen kaupungin kannalta, vaikka ei tällä hetkellä merkittävä. Kuitenkin työvoimakustannukset ovat edelleen kasvaneet edelliseen vuoteen verrattuna noin 1.4%. Tässä yhteydessä ei ole mahdollista käydä sitä läpi yksityiskohtaisesti, mutta totean, että panostaminen erityisesti tyhjytoimintaan ja henkilöstön jatkokoulutukseen on ensiarvoisen tärkeää. Arvoisa puheenjohtaja, värderade ordförande, näillä saatesanoilla RKP:n valtuustoryhmä kannattaa kaupunginhallituksen ja tarkastuslautakunnan päätösesityksiä. Värderade ordförande, SFP:s fullmäktigegrupp understöder statsstyrelsens och revisionsnämndens beslutsförslag. Valtuutettu Jalonen, fullmäktigeledamot Jalonen. Arvoisa puheenjohtaja, värderade ordförande, hyvät valtuutetut, bästa fullmäktige. Tässä on pajatso tyhjennetty jo aika railakkaasti tarkastuslautakunnan puheenjohtajan hyvällä puheenvuorolla ja myös RKP:n ryhmäpuheenjohtajan ansiokkaalla avustuksella. Siksipä en käykään niin laajasti läpi, vaan tuon tänne muutamia asioita, joita haluan painottaa. Kaupungin tulos on ollut erittäin heikko. Me olemme 11 miljoonaa alijäämäisessä tuloksessa. Meidän on siis tehtävä jotain jatkossa, jotta tämä ei toistuisi. Epäilen kyllä, että tämä tulee toistumaan ensi vuonna, mutta se, miten paljon saamme pienennettyä sitä alijäämää, on jo hyvä lähtökohta. Kaupunginjohtajan katsauksessa annetaan muutamia ajatuksia siitä, miksi tämä tulos on ollut heikko. Ja siellä puhutaan, että verotulojen kasvun taittuminen, sen vielä ymmärrän, mutta sitten omaisuuden myyntitulojen laskun seurauksena. Omaisuuden myyntituloja ei pitäisi pitää koskaan tuloksentekovälineenä.
Toki ymmärrän, että se vaikuttaa siihen tulokseen, mutta sillä voi olla muita seurauksia. Omaisuuden myynti, jos me saadaan turhat kiinteistöt pois, tulee vaikuttamaan meidän käyttötalouteen huomattavasti ja sitä kautta ehkä myös sisäisiin vuokriin. Hyvänä asiana voidaan todeta, että velkamäärä on edelleen kuitenkin laskenut. Tämä siitä huolimatta, että tulos on ollut alijäämäinen. Eräällä tavalla ehkä suurimmaksi tekijäksi nousee kuitenkin jo kaupunginjohtajan katsauksessakin mainittu poistojen määrä. Porvoon kaupungin poistot ovat aika suuret verrattuna moneen muuhun kaupunkiin. Ja jos poistot ovat jo tuolla 20 miljoonan paremmalla puolella, niin toimintakatteenkin pitäisi olla siellä kieppeillä. Nyt kun niin ei kuitenkaan ole, niin poistot ehkä ovat liian suuret ja aiheuttavat näin meille tuloksen näyttämisen ehkä väärälläkin tavalla vähän heikompana kuin se oikeasti onkaan. Sen sijaan pidän sitä erittäin positiivisena, että kaupunginjohtajakin jo on nähnyt sen mahdollisuuden, että voidaan arvioida seuraavien vuosien osalta poistosuunnitelmaa ja tarvittaessa tehdä siihen korjauksia. Riskejä meillä on arvioitu aika ansiokkaasti. Meillä on otettu tänne mukaan tulevaisuuden taloudellisista riskistä ehkä suurimpana on otettu huomioon tuo tuleva Mätäjärven ongelma, josta voi syntyä jopa 15 miljoonan menot. Riskeissä meillä mainitaan kaupungin vaikutusmahdollisuudet suurten kuntayhtymien toimintaan ja sanotaan niiden olevan vähäisiä. Siitä huolimatta on syytä nostaa yksi toimiala ylös ja se on sosiaali- ja terveystoimi. Sosiaali- ja terveystoimeen ei tehty talousarviovuoden aikana talousarviomuutosta. Siitä huolimatta, että siellä on olemassa tällaiset hussit, jotka yllättäen nostaa niitä menoja, niin budjetti on alittunut 0,2 miljoonaa euroa. Tämä on melkein aplodin paikka, kun tiedetään, kuinka vaikeaa on ollut suurten kuntayhtymien arvioiminen. Riskien osalta puhutaan juuri näistä suurista kuntayhtymistä. Itse nostaisin tällä hetkellä esiin ennemminkin ne pienet kuntayhtymät, joissa todellakin näyttää olevan sellainen tilanne, että Porvoon kaupungilla ei ole siellä vaikutusmahdollisuuksia. Toisen asteen koulutuksen kuntayhtymät ovat sen osoittaneet. Ja siellä meillä voi olla todella suuria riskejä menojen osalta. Yksi riski on jätetty huomioimatta sen ansaitsemalla tavalla. Se on työllisyysaste. Jos työllisyysaste jatkaa laskua, on sillä suuret seuraukset Porvoon kaupungin talouteen. Siksi tässä tilanteessa pitäisi panostaa elinkeinoelämän kehittämiseen ja niiden työpaikkojen saamiseen Porvooseen. Tarkastuslautakunnan puheenjohtaja nosti myös esiin ansiokkaasti sisäisten vuokrien pääomakoron, joka on tällä hetkellä kolminkertainen verrattuna kaupungin lainojen korkoihin. Voidaan miettiä, onko se liian suuri, ja jos minulta kysytään tällä hetkellä, se on liian suuri, ja siihen on saatava muutos. Uskoisin myös, että se tulisi vaikuttamaan
turhien kiinteistöjen poismyymisen lisäksi näihin sisäisiin vuokriin positiivisella tavalla. Kiitokset koko kaupungin johdolle ja erityisesti haluan nostaa tässä vaiheessa kiitoksen 2009 vuodesta asti kaupunginjohtajana olleelle Jukka-Pekka Ujulalle, joka esimerkillisellä työllään on lähtenyt viemään kaupungin velkamäärää alaspäin, ja me olemme päässeet aika huimia lukuja alaspäin. Hän on todellakin ansainnut myös onnittelut uudelleen valintansa johdosta. Tämä on ollut erinomainen 6 vuotta. 6 vuotta olemme päässeet näkemään arvojasi johtajana ja olemme myös nähneet sen, että välität henkilöstöstä kaikista puheista huolimatta. Eli onneksi olkoon, Jukka-Pekka, riemulla katselen sinua kaupunginjohtajana tästä eteenpäin. Valtuutettu Tujunen, fullmäktigeledamot Tujunen. Arvoisa puheenjohtaja, hyvät valtuutetut. Valtuuston asialistassa kohdassa 4, 5 ja 6 käsitellään kaupungin vuoden 2014 tilinpäätöstä, arviointikertomusta sekä henkilöstöraporttia. Tilinpäätös, joka näyttää tappiota yli 9 miljoonaa euroa ennen varauksia ja rahastosiirtoja, on kiistatta epäonnistuminen. Meidän yhteinen sellainen. Yleisestä taloustilanteesta huolimatta meidän olisi pitänyt pystyä parempaan. Kokoomuksen valtuustoryhmä totesi syksyllä 2014 pitämässään budjettipuheenvuorossa seuraavaa. Kaupunki ajautui kriisiin vuonna 2009, jonka johdosta taloutta pistettiin kuntoon isolla kädellä, menestyksellä. Vuodesta 2012 budjetista eteenpäin taloussote on huolestuttavasti löystynyt. Kulut ovat kasvaneet suhteellisesti enemmän kuin muualla maassa ja henkilökunnan määrä on repsahtanut. Vuoden 2014 tilinpäätös valitettavasti osoittaa tämän edellä mainitun olevan totta. Otteemme kaupungin taloudenpidosta on höltynyt. Hyväksyimme syksyllä 2012 liian leväperäisen budjetin, eikä suuntaa ole oikein saatu tämän jälkeen käännettyä. Toki suuri laiva kääntyy hitaasti, mutta viimeistään nyt on hälytyskellojen syytä soida. Tänä keväänä työtä tehneen talouden rakennetyöryhmän lopputulos on syytä ottaa hyvin vakavasti, ja esitetyt toimenpiteet on laitettava viipymättä käytäntöön. Me odotamme vastuullista toimintaa nyt paitsi virkamiehiltä, mutta myös meiltä poliitikoilta. Meidät on valittu tänne kantamaan vastuuta, ja siksi kokoomusryhmä lähtee siitä, että lautakunnat ja kaupungin hallitus uskaltavat tehdä päätöksiä, joilla kaupungin taloutta oikeasti tasapainotetaan. Tilinpäätösluvuilla kikkailu tai sisäisten vuokrien taakse piilottelu ei vie meitä nyt eteenpäin. On uskallettava puhua menoleikkauksista, rakenneuudistuksista sekä henkilökunnan määrästä. Säästökohteita on etsittävä yhdessä, vaikka sitten porvoolaisten veronmaksajien kanssa. Leikkauksiakaan ei pidä pelätä. Tarvitsemme pikaisesti pitkäjänteisen suunnitelman siitä, miten toimialojen menoja edelleen hillitään, palveluprosesseja virtaviivaistetaan ja toimintoja tehostetaan. Arvoisat valtuutetut, kokoomuksen valtuustoryhmä haluaa tällä kertaa kiinnittää aivan erityisesti huomiota tilinpäätöksen taseosuuteen. Tasehan on yrityksen tai tässä tapauksessa kaupungin taloudellisen tilan arvioimiseen käytetty raportti. Tase mittaa kaupungin omaisuuden ja velkojen arvoa vuoden vaihteessa. Kun katsomme kaupungin taseen kehittymistä, voidaan varmasti yhdessä todeta, että nyt ei näytä hyvältä, ei ollenkaan. Kaupungin velkaantuminen syö kaupungin omaa pääomaa sellaisella vauhdilla, että pelottaa. Tätä menoa törmäämme seinään muutaman vuoden sisään. Ajautuminen kriisikunnaksi ei kyllä houkuta. Siksi kaupungin velkaantumista on edelleen hillittävä ja se on itse asiassa saatava kuriin ja ihan omin voimin. Arvoisa puheenjohtaja, tarkastuslautakunta kiinnitti omassa lausunnossaan huomiota henkilöstöraportin osalta lisääntyneeseen lisä- ja ylityön määrään, vaikka toteutunut työpanos säilyi ennallaan.
Lisä- ja ylityöiden vuoksi työvoimakustannukset kasvoivat, vaikka henkilöstömäärä väheni raportointikaudella. Myös lisääntyneet poissaolomäärät kertovat työhön liittyvistä ongelmista, mahdollisesti kuormituksesta tai muusta seikoista. Henkilöstötyytyväisyyskyselyn tulosten mukaan Porvoon kaupungin henkilöstö näyttäisi olevan kuitenkin pääsääntöisesti tyytyväinen työhönsä, esimiehinsä ja työnantajansa, mutta herää kysymys, mitataanko kyselyssä nyt oikeita asioita, kun sairaspoissaolot ja ylitöiden merkittävästi lisääntynyt määrä kertovat vastakkaista tarinaa. Henkilöstöraportista ei käy selville, kuinka moni vastasi henkilöstökyselyyn ja mistä henkilöstöryhmistä. Kun henkilöstö on vähennetty määräaikaisten osalta ja vakihenkilökuntaa on jäänyt eläkkeelle, onko myös käyty läpi tehtäviä ja työn organisoitumista? Kun täytyy vähentää ja kustannuksissa säästää, täytyy myös miettiä töiden organisointia, onko jostain tekemisestä vaikkapa osattu luopua ja keskittyä olennaiseen. Kyselyn tuloksista erityisesti pitää lukea tarkkaan kehitettävät asiat, joista ymmärtää missä mättää. Esimiestyöskentely, tavoitteen asetanta, johtaminen, osallistaminen, perehdyttäminen sekä ergonomia. Perusasioita kenelle tahansa työnantajalle, virkistyspäivillä tai määrärahoilla ei näitä ongelmia ratkaista. Rekrytoinnissa onnistuminen ja osaavan henkilöstön palkkaus on kaupungin strategiassa yksi tärkeimmistä asioista. Täytyy ihmetellä, miksei siihen panosteta huolellisemmin ja paremmin, strategisesti ja tavoitteellisesti. Virkoja ja toimia täytetään usein noin muutaman viikon rekrytointi-ilmoituksella ja kiireellisellä aikataululla, ehkäpä jopa valmiiksi pedatuille henkilöille, viittaamatta tässä nyt edellä mainittuun asiakohtaan. Taloudellisesta tilanteesta johtuen on paljon osaavaa työvoimaa tarjolla, joilla huolellisempi panostaminen rekrytointi ja prosessin läpikäyntiin toisi kaupunkiin varmasti myös uutta ja vahvaa osaamista, vaikkapa yritysmaailmasta. Arvoisat valtuutetut, koskaan ei ole Suomessa tai Porvossa käytetty niin paljon rahaa tämän hyvinvointiyhteiskunnan ylläpitämiseen, kun me vuosivuoden jälkeen teemme. On siis aivan turha väittää, että hyvinvointiyhteiskuntaa alas ajetaan, kun samaan aikaan menopuoli kasvaa ja kasvaa koko ajan. Tätä kaikkea ylläpidetään tällä hetkellä isolta osin velkarahalla. Albert Einstein on joskus todennut, hulluutta on se, että tekee samat asiat uudelleen ja odottaa eri tuloksia. Tilinpäätöksen käsittely on parhaimmillaan oppimista. Oppimista siitä, missä olemme onnistuneet tai siitä, missä olemme epäonnistuneet. Kysymys kuuluu, mitä me aiomme tästä tilinpäätöksestä oppia. Puheenjohtaja, kokoomuksen valtuustoryhmä kannattaa tarkastuslautakunnan ja kaupunginhallituksen ehdotusta hyväksyä kaupungin tilinpäätös. Valtuutettu Elo, fullmäktigeledamot Elo. Taru vei melkein sanat suustani. Arvoisa puheenjohtaja, hyvät valtuutetut, Porvoon kaupungin tilinpäätös 2014 on nyt sitten saatu taas kirjoihin ja kansiin ja kannet kiinni. Mutta sisältö on jälleen yhtä ikävää luettavaa kuin tässä menneisenä aikaisempina vuosina. Onneksi kuitenkin tuo palvelutaso on saatu säilytettyä aika hyvin. Porvoo täyttää kuitenkin edelleen kaikki kriisikunnan tunnusmerkit, paitsi yhden. Omaisuutta on liikaa. Ja miksikö näin? Koska menneinä aikoina unohdettiin tehdä oikean suuruiset poistot noin 15 vuoden aikana. Nyt ne ovat kyllä, Jaakko, ihan oikealla tasolla siihen tilanteeseen, mikä olisi pitänyt olla jo pitkään. Nekin kuluvat, ne rakennukset ynnä muut. Kaupungin tämän tilikauden tulos oli yli 9,9 miljoonaa euroa alijäämäinen ennen varauksia ja rahastosiirtoja. Porvoon kaupungin tilanne heikkeni vuonna 2014. Tuloksen taustalla on verotulojen kasvun pysähtyminen, valtionosuuksien lasku, omaisuuden myyntitulojen lasku 4 miljoonaa euroa edellisestä vuodesta ja ennen kaikkea toimintamenojen kasvu, niin kuin tässä jo monta kertaa todettu. Ja kuinka ollakaan, siellä on tietenkin monia tekijöitä,
mutta tämä talouden laskusuhdanne, yllätys yllätys, lisää niitä kaupungin menoja. Toimialojen toimintakulut kasvoivat edellistä vuodesta lähes 12 miljoonaa euroa. Kaupungin keskeinen rahoitusperusta romahti ja on edelleen alamaissa ja pysyy siellä, kun verotulot jäävät edellistä vuotta pienemmiksi ja valtion osuuksia leikattiin viime vuonna noin 3 miljoonan euron vähennyksellä. Todella surullista luettavaa. Olemmeko me todella näin huonoja? Kyllä, me olemme huonoja. Yksityisteiden kunnossapidossa on johtavana ohjeena edelleenkin kolme asiaa: kuivata, kuivata ja kuivata. Kaikki vesi, mikä tulee teidän viereen, on johdettava sieltä pois ennaltaehkäisynä. Aivan sama ohjeistus pitää paikkansa Porvoon kaupungin rakennusten suhteen. Kaikki vesi on ohjattava pois ennaltaehkäisynä etukäteen, ennen kuin se pääsee sisälle tai rakenteisiin. Porvoon kaupunki on laiminlyönyt rakennusten ennaltaehkäisevän kunnossapidon. Siksi nurkissa haisee home ja sisäilmaongelmat ovat kovassa huudossa ja kurssissa. Vedet ja lumet on ohjattava pois perustoista ja sisällä tuuletus ja ilmastointi on hoidettava julkisissa rakennuksissa asianmukaisesti. Tiedämme lukemattomia esimerkkejä menneeltä vuosilta huonosta kiinteistönpidosta. Kvarnbacken vanha paloasema, lukemattomat päiväkodit, taidetehdas, palomäki, keskuskoulu, monet kyläkoulut, Linnanjoen koulu, Hamarin koulu ja niin edelleen ja niin edelleen. Ja se on tullut todella kalliiksi ja tulee edelleenkin vielä kalliiksi. Meillä olisi kyllä parempiakin rahareikiä. Valitettavasti turhia seiniä on meillä edelleenkin liikaa. Koulu, päiväkoti ja kirjastoverkkosuunnitelmien päivityksiä odotetaan yhä edelleen. Turhien kiinteistön myyntiin on saatava lisää liikettä ja runsaasti. Tarkastuslautakunta on tehnyt arvokasta työtään. Monet seikat tuli havaittua ja kirjattua arviointikertomukseen. Nuorten syrjäytymisen jatkuminen ja nuorisotakuun toteuttamisen arvio ovat saaneet huomionarvoisen merkintänsä ja myös henkilökunnankin runsaat ylityöt. Mutta se, mitä tässä olisi ehkä kaivannut, niin arviointikertomukseen olisi hiukan saatava särmää eikä sorruttava turhaan hymistelyyn. Kiitos heille tehdystä työstä. Henkilöstötilinpäätös osoittaa, kuten jo aikaisemmin tuossa todettiin, niin leväperäisyyttä. Vaikka oli 31.12. niin 112 palvelussuhdetta vähemmän kuin vuotta aikaisemmin, niin palkat ja palkkiot kasvoivat 1,1% eli 1,3 miljoonaa euroa. Kun 60% käyttötaloudesta on henkilöstömenoja, niin henkilöstön on oltava koko ajan tarkemman syynin alla. Sairaspoissaoloja ja terveysperusteisia poissaolotyöpäiviä oli peräti 48 581. Työtapaturmiakin on edelleen liikaa, vaikka määrä hiukan väheni vuodesta 2014, eli siis edellisestä vuodesta. Joten perusmuutos on jatkuva liike parempaan. Kiitokset kaikille tulokseen vaikuttaneille. Fullmäktigeledamot Lübeck, valtuutettu Lübeck. Hyvä valtuusto, bästa fullmäktige, ordförande. Tämä ajankohta on minun mielestäni aika merkillinen, että nyt vasta saadaan tilinpäätös viime vuodesta. Onko tämä normaalia? En tiedä nyt, mutta mun mielestä olisi pitänyt ottaa kantaa tähän näihin tietoihin aikaisemmin. En tiedä, miksi nyt mennään näin, mutta se on vaikeaa tästä lähteä muuttamaan Porvoon
kaupungin linjaa, jos saadaan nyt vasta tilinpäätös näin esiteltynä. Toinen vaikeus on tämä ajankohta on aika kriittinen koko maalle, ellei peräti koko maailmalle. Viikon kuluttua tiedetään, että onko Kreikka enää mukana ja mitä eurolle tapahtuu. Ja sitten Fortumihan joutuu tässä nyt sitten vääntämään Putinin kanssa tästä ydinvoimasta, joka oikeasti merkitsee tälle kaupungille myös isoja asioita. Se siitä. Meidän ongelma Porvoon kaupungissa on se, että kukaan ei osta mitään, kukaan ei sijoita. Se johtuu siitä, että me ollaan devalvaatiossa. Devalvaatiossa kaikki olettaa, että hei, kohta me saadaan noin Porvoon kiinteistöt todella ulosheittohinnoin, tontit ja muut. Silloin yritykset ainakin odottavat ja sen jälkeen tulee ihan kansantaloudellisesti se vaihe, jolloin kierre katkaistaan ja sen jälkeen hintojen ja korkojen raju nousu on odotettavissa. Tämä on niin kuin ihan sääntö kansantaloudessa, mitä minäkin olen opiskellut. Alltså, vi har mycket framför oss. Ingen av oss vet vad som kommer att hända i Borgo. För ingen av oss vet ens vad som kommer att hända i landet. Vår nya regering säger att hela sote ska tas bort från Borgo. Men det är inte lätt. Det försökte förra regeringen och vi såg hur det gick. Och det var en ganska stor katastrof att ingenting gjordes under förra regeringen. Vad som ledde till det så är sen en helt annan sak. Men utmaningarna är jättestora. Och det här med att vi lever i en tid när ingen vågar satsa på någonting så gör det svårt. Lyckligtvis som Jaakko Jalonen sa, så har vi under JP:s ledning minskat vår lånebörda. Annars skulle vi vara verkligen i djup kris. Nu. Kaksi asiaa haluaisin sanoa noista tarkastuslautakunnan läpikäynnistä. Se on ensinnäkin, se on verrattuna viime vuosiin, niin tämähän ei ole nyt niin kovasanainen kuin mitä mä muistan, että on ollut. Sehän on hyvä merkki sitten, että ehkä meillä Porvossa sitten hoidetaan asiat jokseenkin paremmin. Huomion arvoista on nämä sisäisten vuokrien jähmettävä vaikutus, mikä tulee esiin. Sehän on ihan sisäinen asia. Porvoon talous ei nouse, ei kaadu sisäisten vuokrien kanssa, mutta sisäiset vuokrat vaikuttaa yllättävällä tavalla, niin kuin mä oon kuullut. Esimerkiksi päiväkoti, jonka esimerkiksi aitaus korjataan, niin toimialajohto ottaa sen sisäisistä vuokrista ne kustannukset seuraavan vuoden aikana pois, mikä aiheuttaa sen, että se päiväkodin johtaja saa yhtäkkiä seuraavana vuonna se aika roimat korotukset eteensä, eikä pysty laskemaan, koska hänellehän se raha on oikea raha. Tästä ollaan keskusteltu sivistyslautakunnassa aika paljon. Ja se vaikeuttaa ja aiheuttaa aika paljon paineita, jos yhtäkkiä tulee, niin kuin on tullut pelastuslaitokselle ja muualle, yhtäkkiä aivan mielettömän isoja korotuksia. Nehän on oikeutettuja, koska sisäiset vuokrat pitää olla sen korkuisia, mitä se kiinteistön hoitaminen on. Mutta valitettavasti meidän kiinteistöjen hoito, koska ne on, osa voin sanoa puoleksi raunioita, on hemmetin kallista. Ja tämä yhtälö, jotenkin se pitää saada täsmennetty ja vähän niin kuin pehmennetty se vaikutus, mikä niillä sisäisillä vuokrilla on. Et se ei olisi poukkoilevaa, että se olisi pitkäjänteistä. Siihenhän ei auta muu kuin se, että me rakennetaan uutta ja hyvää ja toivotaan, että sitten viiden, ehkä vuoden 2020 voidaan sanoa sitten, että tuliko säästöjä ja paljonko. Mutta ennen sitä, niin meillä on aika vaikeita aikoja. Det här med inre, de här hyrorna, så det att de hoppar så mycket, liksom det är ett fel som egentligen inte, det är ett systemfel, för det första.
Det drabbar verksamheten och det drabbar personalen jättemycket. De som sen ska försöka klara sig med en jättemycket högre hyra. Och det har hänt på väldigt många ställen i Borgå. Toinen ihan lyhyt on se, että hallinnon kustannukset budjettista tai tilinpäätöksestä oli vuonna 1997 5%. Nyt se oli tänä vuonna 16,5%. Tämä on kyllä aika suuri. Hallinnon kustannukset on siis palkat ja kaikki tämä. Me joudutaan niin kuin varmasti täällä punnertamaan näiden asioiden kanssa tulevaisuudessa. Näillä sanoilla niin vihreä ryhmä hyväksyy ja tukee tilinpäätöstä ja ne muut. Ja minä haluan JP:lle paljon kiitoksia, että olet jaksanut meidän kanssa 6 vuotta ja toivottavasti jaksat. Nyt sitten tulee melkein 8 vuotta lisää tämä kaupunki. Mutta mä oon nähnyt, että kun me nähtiin, että sulla on perhe täällä, pojat kasvaa, heillä on kohta sinun johtamana erinomaiset tilat koulutukselle ja päiväkoteihin ja kaikkeen. Ja mä toivon, koska mä oon käynyt mulla oli lupa sun työhuoneessa, että kohta siellä on esimerkiksi joku kukkapöydällä tai joku, joka johtaa siihen, että sä niin kuin kotiudut tänne Porvooseen oikein viimeisen päälle. Tervetuloa ja jää nyt sitten ikuisesti tänne. Samma på svenska, tack också för att du talar så utmärkt bra svenska. Och det är en glädje att jobba med det. Ja näin. Siirrytään eteenpäin. Valtuutettu Väisänen, fullmäktigeledamot Väisänen. Arvoisa puheenjohtaja, hyvät valtuutetut ja muut kuulijat. Täällä on jo monta tämmöistä synkkäsävöistä puheenvuoroa kuultu, ja enkä minäkään nyt tässä ikävä kyllä pysty hirveitä valopilkkuja teille antamaan. Mutta käsiteltävänähän meillä joka tapauksessa on, niin kuin pitääkin jossakin vaiheessa vuotta olla, vuoden 2014 tilinpäätös, jossa minä olin havaitsevanina yhteensä 112 sivua. Melkoinen oppus, näin muutamaa vuorokautta ennen kokousta, että siihen ehti jollain tavalla paneutua. Toisaalta huomioon ottaen tosiasiat ja erityisesti 19.5.2015 annettu vuoden 2014 tilintarkastuskertomus ei voi olla pienintäkään epäilystä tilinpäätöksen juridisesta oikeudellisuudesta ja sen hyväksymisestä ja vahvistamista. Se on periaatteessa tietysti vahvistettukin. Kertomuksessa olevat talouden kehityksestä kertovat luvut ovat kovia tosiasioita ja ne pitää meidän reilusti tunnustaa. Siinähän ne on. Ei asiat sillä korjaannu, että me vuodesta toiseen todetaan, että rakenteita pitää uudistaa. Asiat. Porvoossa on viime vuosina toimittu tavalla, joka on osatekijä olemassa oleviin ja kasvaviin talousongelmiin. Jollakin ihmeen tavalla on onnistuttu moneen merkittävän yrityksen, jotka olisivat tuoneet Porvooseen merkittävästikin uusia työpaikkoja ja verotuloja kaupunkiin tulo torjumaan. Ja mitä on tapahtunut Porvoon imakolle, kun tarjolla olevat tontit ei mene kaupaksi, kun esimerkiksi Sipoossa kysyntä on moninkertainen tarjontaan nähden? Sain juhannuksen lukemisekseni Tuomas Kyrön uuden sorateiden erikoispainoksen Mielensä pahoittaja. Suosittelen muillekin. Täytyy sanoa, että kyllä minä mieleni monasti pahoitin yrittäessäni paneutua vuoden 2014 tilinpäätökseen
ja sen jatkeeksi talouden ja toiminnan seurantaraporttiin 1/2015 sekä vielä kaupunginhallituksen arvioihin vuoden 2000 talousarviokehyksistä. Nämä olivat omiaan lisäämään huolestuneisuutta kaupungin talouden kehityksestä ja kehitysnäkymistä, sekä mitä tästä erityisesti pienituloista väestönosaa ajatellen seuraa. Mielini pahoitun myös lukiessani tilinpäätöksen sivulla 43 alkavaa vanhus- ja vammaispalveluosuutta. Siinä mainitaan muun muassa kunnan velvollisuutena olevan laatia suunnitelman toimenpiteistä ikääntyneen väestön hyvinvoinnin, terveyden, toimintakyvyn ja itsenäisen suoriutumisen tukimiseksi. Se on vanhuspalvelulain eräs tärkeimpiä asioita. Viime syksynä kyseinen suunnitelma oli valmistettu noin 80 maamme kunnassa ja kuntayhtymässä. Porvoo ei valitettavasti tähän joukkoon kuulunut eikä kuulu vieläkään. Erityisesti pahoitin mieleni, kun kehutaan, miten hyvin on kotihoitoa kyetty kehittämään. Näissä kehuissa on täysin sivuutettu, miten hoitajat tämän kehityksen kokee, josta muun muassa esimerkkinä lehdistössä olleet laajat artikkelit ja minullekin lähetetyt viestit, joissa eräässä hoitaja kertoi muun muassa seuraavaa. Työskentelen itse Porvoon kotihoidossa, joka tänä päivänä on aivan kauhea työpaikkana. Ja sääliksi käy vanhuksia, suosittelen kaikille, jotka vaan pystyvät vaihtamaan yksityiseen kotihoitoon. Sitten oli manaukset johtajien sokeudesta ja kuuroudesta. En jaksa millään uskoa kenenkään hoitajan huvikseen lausuntoja ongelmista antavan tai viestiä lähettävän. Kyllä niiden taustalla on todennäköisesti vakavat ongelmat. Sitten tilinpäätöksessä sivulla 44 on erään konsulttifirman nimi. Samainen konsulttifirma totesi 2.4.2014 julkistetun tiedotteen mukaan Porvoon olevan mahdollista saavuttaa Töktatonin kanssa tekemällä sopimuksella vuodessa 2,4 miljoonan säästöt, siis pääsevän puuveitsellä kultaa vuolemaan. Toisin on käynyt, kyseisen yrityksen toimitusjohtaja totesi TV-lähetyksessä joku aika sitten, että Porvoossa saatiin 1,2 miljoonan euron säästöt, mutta ne vei erikoissairaanhoito, eli luvatuista suurista säästöistä jäi vain Musta-Pekka käteen. Sen voi tilinpäätöksestä lopuksi todeta. Se sisältää esimerkiksi vanhuspalveluista paljon korulauseita, jotka ovat kovin kaukana arjen todellisuudesta. Mutta sitten muutama näkemys, arviointi lautakunnan raportista. Minä yritän olla mahdollisimman rehellinen ja silloin kun on aihetta kiitokseen, minä kiitoksen annan. Ja nyt on tarkoitus lautakunnalle syytä antaa kohtuulliset kiitokset hyvästä raportista. Tarkastuslautakunta on mielestäni toiminnassaan paneutunut havainnoimaan kaupungin talouden ja toiminnan kannalta keskeisen tärkeitä asioita kiitettävällä tavalla. Käsitykseni mukaan kirjatut havainnot ovat merkittäviä ja muutamaa poikkeusta lukunottamatta paikkansa pitäviä. Havainnoista otan ensimmäisenä esille suhteellisen velkaantuneisuuden, joka täällä jossakin puheenvuorossa tuli jo esille, jonka todetaan jäävän niukasti kriisikuntakriteerin alapuolella. Varsin huolestuttavaa ja varsin tietysti totta, koska tämä lautakunta on tähän päätynyt. Tämä kyllä pitäisi pistää kaupungin johtoportaassa hälytyskellot kovastikin kalkattamaan. Huolestuttavaa on myös tarkastuslautakunnankin toteama vuosikatteen jääminen tavoitteesta yli 20%, eli 3,5 miljoonaa euroa tavoitteesta, siis 15 miljoonasta eurosta. Anteeksi, vaan tässä joutuu nyt vähän papukajan olemaan ja toistamaan, mitä täällä on jo sanottu, mutta kun olen jotakin kirjoittanut, niin minä olen sen kirjoittanut. Lautakunta on aivan oikein kiinnittänyt huomion Porvoon heikkoon työpaikkaomavaraisuuteen.
joka jostain syystä täällä jossain puheenvuorossa pidettiin erinomaisena. Se on vuosikausia jökötellyt tuossa noin 90%. Ja mä olen ennen aiemminkin todennut tästä asiasta, että huomioon ottaen Porvoon sijainti Itä-Uudenmaan keskeisenä kuntana, kyllä oma työpaikkavaraisuuden pitäisi olla huomattavasti korkeampi elinmieluusti, ainakin vähintään 100%. Tässä ei ole vuosien varrella saatu muutoksia aikaan. Ainoat merkittävämmät erinäkemykset koskee jo äsken esille mainitsemaani sosiaali- ja terveystoimen osuutta. Siinä lautakunta on kiittänyt näitä ostospalveluita, kun kuitenkin näistä ostospalveluista saadut minusta luotettavat raportit osoittavat aivan muuta. Lääkäreitä on, mutta mikä on lääkäreiden palvelutaso, siitä on ilmeisesti erilaisia näkemyksiä näitä palveluita tarvitsevien ja heidän omaistensa keskuudessa, kuin mitä nyt tähän raporttiin on kirjoitettu. Tulevaisuudessa toivoisi tarkastuslautakunnan kiinnittävän tarkastuksessaan yleensäkin huomiota jatkuvasti kohoavien ostopalveluiden kustannukseen. Tuloslaskelman mukaan nousu 2014 oli noin 4,6 miljoonaa euroa, eli noin 4% vuodesta 2013. Huomio kannattaisi kiinnittää esimerkiksi siihen, mitä konsulttien käyttö veronmaksajille maksaa. Itä-Suomen erityisesti sähköisen hallinnon ja informaatio-oikeuden professori Tomi Voutilainen totesi äskettäin eräässä julkaistussa artikkelissaan, että konsulttien keskimääräinen päivähinta on jopa 1 000 euroa tai ylikin. Mitä konsulttien käyttö päivässä tai maksaa Porvoossa? Tämä joku varmasti tietänee. Lautakunta on kiinnittänyt aivan oikein huomiota myös kaupunginhallituksen ja valtuuston huomioon lisä- ja ylityönä tehdyn työn määrän kehityksessä, siis lisääntymisestä, joka täällä on jo useissakin puheenvuorossa todettu. Asia, johon kuitenkin voi ja pitäisi pikaisesti puuttua, käyttämällä työvoimaa myös taloudellisesti järkevällä tavalla. Hyvänä pidän sitä, että lautakunta on kiinnittänyt raportissa huomiota rakennusten korjausvelan kasvuun ja tilakäyttöjen tehottomuuteen. Tyhjinä olevat tilat aiheuttavat kaupungille merkittäviä periaatteessa tarpeettomia kustannuksia. Lautakunta ei turhaan päivittele sisäisten vuokrien aiheuttamia moninaisia ongelmia, jotka olisi järjellisesti ratkaistava ja ratkaistavista, jos tähän tahtoa on olemassa. Jään mielenkiinnolla odottamaan, mitä kaupungin hallitus 30.10.2015 mennessä lautakunnan esityksistä toteaa. Se oli tässä. Kiitos. Valtuutettu Riikonen. Arvoisa puheenjohtajat, lähimmäiset, asia 4, tilinpäätös. Kristillisdemokraatit kannattaa vastuuvapauden myöntämistä ja toteaa, että heikentynyt globaali taloustilanne ja koko Suomen heikentynyt kilpailukyky sekä velkaantuminen ovat syöneet myös Porvoon elinvoimaisuutta. Ikääntymisen kasvavat kustannukset, valtionosuusleikkaukset ja verotulojen vähentäminen ovat koko valtakunnan ongelma. Olemme osa suurta kokonaisuutta, aivan kuin pitkä tukkilautta koskessa. Ei se auta, jos oma nippu jotenkin pysyy vielä kasassa, jos edessä on tukkipuiden suma, josta ei pääse läpi kuin hoitamalla kokonaisuutta. Katseeni onkin nyt maan hallituksen suuntaan, ja ratkaisut isoihin asioihin pitää
löytyä sieltä. Mutta samalla meidän on toteutettava oma talouden rakenneryhmän ohjelmaa. Asia 5. Tässä käsiteltiin useampaa asiaa yhtä aikaa, koskee henkilöstöraporttia 2014. Sivulla 20 käsitellään henkilöstökyselyä. Minut pysäytti väite, jossa henkilöstö kokee, että työlle ei ole asetettu yhtäkään keskeistä seurattavaa tavoitetta. Siis toistan, henkilöstö kokee, että työlle ei ole asetettu yhtäkään keskeistä seurattavaa tavoitetta. Minusta tämä on todella huolestuttavaa. Jos työntekijät eivät tunnista työn keskeisiä tavoitteita, niin se tarkoittaa, että he eivät kykene onnistumaan työssä ja silloin he väsyvät. Tähän pitää puuttua. Tässä on potentiaalinen henkisen puolen riski, henkisen jaksamisen riski, joka tulee näkymään ehkä lisääntyvinä sairaspoissaoloina ja sijaisten tarpeena. Ei muuta lisättävää. Kiitos. Ja näin ollen siirrytään valtuutettujen puheenvuoroihin. Fullmäktigeledamöterna kan nu be om ordet. Ensimmäisenä on valtuutettu Hanska, fullmäktigeledamot Hanska. Arvoisa puheenjohtaja, hyvät valtuutetut. Tarkastuslautakunnan puheenjohtaja toi niin sanotun tarkastuslautakunnan virallisen puheenvuoron tuossa jo julki ja oli erittäin hyvä. Arviointikertomus laadittu tarkastuslautakunnan toimesta ja painoittain tänä vuonna erityisesti sosiaali- ja terveystoimen toimi, sivistystoimi ja Itä-Uudenmaan palolaitos, jossa vierailimme. Toivon tarkastuslautakunnan jäsenenä, että virkamiehet, valtuutetut kuin myös lautakuntien jäsenet tutustuvat arviointikertomukseen. Ja toivottavasti havainnot luovat keskustelua, miten voitaisiin tehdä paremmin, missä voitaisiin toimia, toimintatapoja muuttaa, parantaa kaupunkilaisten hyvinvointia, ettei tule sellaista tunnetta, että tarkastuslautakunnalle pitää antaa tämmöinen puolustuspuheenvuoro ja puolustella tekemisiä. Tästä arviointikertomuksesta ja tilinpäätöksestä mä oon noukkinut muutaman asian esille, jotka mun mielestä on tärkeitä. Mä en käy noita lukuja, koska lautakunnan puheenjohtaja kävi ne erittäin hyvin läpi. Kaupungin velkaantumisaste on edelleen korkea, vaikka on laskenut edellisestä vuodesta ja on 116 miljoonaa euroa. Eli asukasta kohden 2327 euroa. Tämä on osin harhaanjohtavaa tietoa. Vuoden 2014 investoinneista jäi paljon toteuttamatta. Samoin jo vuoden 2013 investointeja ei toteutettu tavoitteiden mukaisesti. Kaupungin väkiluku kasvoi vain 321 hengellä, ja tavoitehan on ollut siinä 1% pinnassa. Kannattaa miettiä, että miten voidaan parantaa tätä tilannetta. Porvo on sellainen kaupunki, johon ihmiset haluaa muuttaa, koska täällä on työpaikkoja tuossa Kilpilahden alueella. Kaiken aikaa laajennetaan ja lisätään. Ja siellä jää vanhempia ihmisiä eläkkeelle ja sinne tulee paljon uutta nuorempaa porukkaa jatkuvasti työllistyy. Ja mietitään, että voidaanko kaavoittamisella, oikeanlaisella kaavoituksella parantaa kaupungin vetovoimaa, miten sitä pystytään lisäämään. Ja yksi näistä tärkeimmistä meidän tarkastuskohteista oli sosiaali- ja terveystoimi. Se oli siellä ihan viimeisenä, että siellä on ihan hyvää kehitteillä Sakari-hanke, kunhan se saadaan toimimaan hyvin tavoitteiden mukaisesti. Terveystoimen johdolla on ainakin hyvät odotukset
odotukset on korkealla, mutta mä oon saanut yhteydenottoja ja viittaan tämän Kalevi Väisäsen puheenvuoroon. Sieltä tuli hyvin asioita esille, että henkilökunta on pikkasen toista mieltä. Siellä on tällä hetkellä kiireistä ja työpaineet on kovat ja henkilökunta on siellä ilmeisesti sitä mieltä, että kotihoidossa on sellaisia vanhuksia, jotka ei sinne enää kuulu, että ne on niin heikossa kunnossa. Ja sitten sisäiset vuokrat rasittaa rakennuskannan jatkuva korjausvelka. Täytyy miettiä, että mikä on sellainen keino, millä me sitten päästään näistä sisäisistä vuokrista niitä pienentämään. Ja mun mielestä yksi hyvä asia olisi myydä tarpeettomat tyhjät tilat. Se on tullut tässä useammassa puheenvuorossa jo esille. Mielestäni pitäisi luettoida, arvioida parilla kolmella välittäjällä, jollei kaupungin omat taidot riitä siihen, mikä on niiden kiinteistöjen arvo. Lista valtuuston käsittelyyn, jota tiedetään, mitä myydään ja mihin hintaan. Koska tämä kokonaisuus on pääomaltaan kohtalaisen suuri, niin mun mielestä se vaatii kyllä valtuuston hyväksymisen. Ja sitten sen jälkeen voidaan yksittäiset kohteet virkamiesten päätöksellä hyväksyä, kun siellä on olemassa se lista suunnilleen hinnasta. Että siellä voi olla sitten tämmöinen poikkeama plus miinus vaikka 10%. Niin silloin ei tulisi semmoista tunnetta, että myydään tiskin alta pilkkahintaa, mitä me ollaan nyt saatu lehdissä lukea. Et mun mielestä ne omien kiinteistön myynnit pitäisi hyväksyä kertaalleen valtuustossa ja sitten myydä vaikka niitä sitten eri yksittäin. Ei muuta. Tässä oli ne mun pääkohdat. Kiitos. Valtuutettu Välimäki, fullmäktigeledamot Välimäki. Arvoisa puheenjohtaja Väderer, ordförande, ensin mä ajattelin, että mä en mitään tulisi tänne sanomaan, mutta oli ihan mukava kuulla näitä ryhmyreitä. Kaikki vähän eri kansalaisia, tietysti erityyppisiä. Ja Sveholmista mä totesin siten, että kuten aina hänen kieli on kirkasta ja virkkeet ovat puhtaat ja tällä kertaa myös sisältö oli mun mieleen. Siinä mielessä ihan hyvä. Sosiaalidemokraattien ryhmyri Jalonen niin peesasi tietysti kokonaisuudessa ja poimi kyllä ihan hyviä pointteja sieltä ja tämmöistä riskianalyyttistä pohdintaa, mutta mun täytyy sanoa, että Jaakko, hyvä, että lopulta puhut lähes kukkaiskieltä. Sitäkin voi täältä harrastaa kyllä valtuustossa ja sitten mä nyt en kaikista ole tämmöistä analyysiä tekee, kuka puhuu mitäkin, mutta Elo oli kyllä yllättävän maltillinen. Mä odotin vähän, kun hän sanoi mulle etukäteen, että sit sä nyt provosoidut, kun mä tuun pönttöön, että muista sitten lähteä kuittaamaan. Mutta ääni oli rauhallisempi kuin odotin, mutta sisältö oli aika perinteistä. Mutta ihan muutama poiminta vaan tästä kokonaisuudesta, mitä me tässä tänään käsitellään ja tämä tulos tietysti, että se on 9,9 miljoonaa euroa miikkaa, niin se on kyllä huolestuttavaa. Ja vaikka sitten näitä varauksia ja rahastoja sitten vähän niiden avustella kaunistellaan sitä 6,8 miljoonaa suunnilleen, niin näin tietysti voi tehdä ja ei siihen mitään mikään. Sitten tämä velkataakka ja sen suhteellinen velkaantuneisuus niin on kyllä huolestuttava se monen vuoden työ, mitä 2009, silloin kun tuli tämä globaali rahoituksen ongelmat koko maailmassa tavallaan ja laajeni sitten tietysti Suomeen pienellä viipeellä, niin sen jälkeen se teot, mitä siinä on tehty, niin nyt näyttää siltä, että tämä tilanne olisi muuttumassa. Kukaan ei oikeastaan ole sanonut esimerkiksi valtionosuuksien muutoksista, joka on aika dramaattinen ollut, tai suhteellinen osuus on ollut erittäin suuri, raju muutos siis supistumisen osalta entiseen verrattuna. Siis tämä entiset saavutetut ylijäämät, niiden kertymä ja turva, satama tai taloudellinen tämmöinen tekijä, johon voidaan nojata ainakin väliaikaisesti, niin tietysti tämä trendi on
huono, että se yli 50 miljoonan oman pääoman tai ylijäämien oman pääoman, tietysti suurempi peruspääoman osalta, niin on kyllä niin, että se on, kun 47,8 miljoonaa nyt on, niin siihen nyt ei pidä enää hirveästi huudella sitä kautta apuun ilman, että ryhdymme sitten todella toimenpiteisiin. Tietysti tämä henkilöstömenojen kasvu, 1,5 miljoonaa euroa, minkä tästä on moni todennutkin, niin on tietysti jotenkin merkillinen, kun tuosta henkilöstön määrä ei ole kasvanut. Ja sitten, no, tietysti voin aina sanoa, että silloin löytyy tietysti perustelu, mutta siellä oli nämä ylityöt ja muut tekijät, mihin kokoomusryhmässäkin kiinnitettiin huomiota, että mikä siinä mättää tai mihin se oikeastaan niin kuin perustuu, että tämä menee tällaiseen tilanteeseen, että ylityötä lisääntyy sitten merkittävästi. Sitten tämä henkilöstöraportti, jos sanotaan näin, tai henkilöstötilinpäätös, niin henkilöstön poissaolo tai sairastavuus ja niiden kustannukset on aika, se ei vaan millään lähde alenemaan, että siinä on se iso työ tarkastella sitä entistä syvällisemmin, että mitä pitäisi tehdä, että siihen päästäisiin, ainakin että se ei enää kasva, vaan pystyttäisiin niin kuin alenevalla sykkeellä sitä näkemään jatkossa. Sitten tämä työllisyys ja työllisyysaste tai työttömyyden kasvu, nuorisotyöttömyys mukaan lukien, on kyllä todella huolestuttava koko Suomessa, koko Euroopassa ja muuallakin. Ehkä Yhdysvaltojen lukunottamatta, jolla näyttää menevän paremmin kuin pitkään aikaa ja on jo ehkä heijastumassa sitten Eurooppaankin, ainakin viimeiset tiedot Euroopan talouden piristymisestä ihan eilen tänäänkin on aika merkittäviä, jotka voisi tulla sitten kyseeseen myös Suomessa. Riippuu nyt tästä SSS-hallituksesta varmaan kaikki. Siihen luottaa moni meistä, eräät eivät. Sisäiset vuokrat on mielenkiintoinen. Se on tietysti tämä, kun Trellum konsultti tänne riemukuljetuksessa saatettiin 2006 ja hänen tohtorin väitöskirjansa nimeen sitten virkamiehet hurahti eräät, ja sen mukaan me ollaan oltu naimisista tähän järjestelmään, ja se niin kuin jotenkin vaan niin kuin vaikeutui se tilanne, mutta tässä on tietysti positiivista, että kaupunginvaltuuston puheenjohtaja on todennut, tai itse asiassa jo päättänyt siitä, että myöskin tältä osin tulee kyllä valtuuston iltakoulu järjestää, että meille kaikille se aukeaisi merkittävästi. Yhtä asiaa arvon ryhmän puheenjohtaja ja pari muuta täällä on puhunut, niin eivät ole puhunut näistä vyörytyseristä, jossa ICT:n merkitys on ollut aika hurja, ja sitten samoin yleensäkin hallintopalvelukeskuksen ja hallinnon menot, ja vaikka niitä alussa sitten niin kuin todettiin, että ne neutraalisti tasataan keskenään se vyörytyksen aloitushetkestä, mutta sen jälkeinen kasvu on kyllä, en voi sanoa käsittämätöntä, mutta siihen ei pysty niin kuin maksajat vaikuttamaan, vaan lasku tulee toimialoille kylmän rauhallisesti, ja pitäisi päästä vaikuttamaan siihen hallintopalvelukeskuksen, ehkä jopa rekrytointiin tai yleensä siihen politiikkaan, mistä ne kustannukset syntyy. Kaupunkihan on hirmuisesti mennyt mukaan tämmöiseen keskitettyyn kuntahankinnat ja muihin järjestelyihin, joissa meillä sitten ei ole, ne on tosi edullisia, jos ne on niin kuin tarpeeksi massiivisia, mutta niihinkin voisi jatkossa miettiä, että olisiko myöskin paikallista palvelua mahdollista suorittaa enemmän kuin aikaisemmin. Nuorisotakuusta täällä tuli mainittu, ja se on isomman niin kuin keskustelun aihe, ja siinä on merkittävät tavoitteet ollut ja pyrkimys vaikuttaa nuorisotyöttömyyteen nimenomaan, ja nimenomaan sitten sitä kautta nuorten syrjäytymiseen, ja tämä tulee kyllä yhteiskunnalle ja Porvoollekin kalliiksi, jossa panoksia kannattaa rohkeasti niin kuin esittää. Investointien alhainen toteutus, tai voisiko tämä volyymiä pitäisi olla paljon suurempi näin suuressa kaupungissa kuin 50 000 asukkaan kaupunki ja tämmöinen maakunnan keskus, tai ei enää maakunnan, vaan alueen keskus, niin siinä investointipaine yleensä sinne keskuskaupunkiin kohdistuu suurempana, että se volyymi on kyllä liian pieni, ja tietysti vuosikaita ja muut, kun ei oikein anna niin kuin, ilman sitten lainoituksen ryhtymistä sitten merkittävästi sitä toteutustasoa tai määrää nostamaan. Mä odotankin, kuten valtuutettu Turunen totesi ryhmäpuheenvuorossa, että tämä rakennetyöryhmän raportin jatkotyöskentelyn
tai jatkuu työstämisen oikeastaan, sen tuovan niin kuin merkittäviä muutoksia nykyiseen menoon, ainakin sitten menosuuntaan. Ja tältä osin pitäisi tulla niin kuin, sen tarkoitus oli silloin, kun joulukuussa tämä marraskuussa perustettiin, ja sille luotiin tietty tavoite, asetanta ja pyrkimys, että sitä kautta jopa vuoden 2015 talousarvioon olisi voitu tehdä tiettyjä muutosliikkeitä, mutta nyt on ratkaisu venynyt ja siltä osin me palaamme siihen syksyllä. Mutta tähän nyt kaikki tämän nimeen vannoo, mutta pitäisi siitä huolimatta itse asiassa niin kuin joka päivä, kun jos puhutaan noista normitalkoista, niin on pakko tässä nyt siterata Vasemmistoliiton kansanedustaja eduskunnassa totesi, että minkä takia pitää lakeja ja muita muuttaa, kun normien ja tekemisen tavat, niin ne pitäisi olla joka päivästä. Ja koko ajan pitäisi sitä tehdä, että ei pidä aina sitä pitkän kaavan kautta tätä muutosta tältä osin tehdä. Näiden normien vähentämisen ja toimintatapojen uudelleen asettamisen osalta niin katseet on kääntynyt, on puhuttu miljardista eurosta kuntien tuleviin säästöihin, joissa nämä normit ovat yksi osa. Mutta niin on ollut aikaisemmillakin hallituksilla samanlaiset puheet ja hallitusohjelmassakin tämmöisiä kirjauksia, niin eipä ole paljon näkynyt. Päinvastoin on tullut vähän lisää normeja ja niiden mukana rahan menekkiä. Meidän kaikkien oikeastaan pitäisi nyt olla, ja varsinkin jatkossa, ja siis luottamushenkilöiden ja johtavien viranhaltijan itse asiassa kaikkien tämmöisiä inspiraattoreita tai jopa improvisaattoreita, jotta tästä nyt selvittäisiin. Mä näen kyllä tässä niin kovat uhkokuvat kaiken kaikkiaan tällä trendillä tai tällä niin kuin näkymillä, mitä tässä nyt on sitten kelkka kääntynyt niin kuin talouden suhteen. Lassi Nummi, tämä loistava sanankäyttäjä, on sanonut näin, että meillä pitää olla paljon järkeä ja ripaus hulluutta eläksemme huomiseen. Mutta sitten kun Tuula Virkkiana sanoi, että tuleeko runo, niin mulla on tähän jotenkin sopiva runopoiminta tänään. Yrjö Jylhä, joka on kyllä synkkä kaveri monen tavalla, ja otsikkokin tässä runossa on ilot ja surut. Ja kun mä niin kuin luin näitä asiakirjoja, niin tässä tulee vähän niin kuin todella oikeasti iloiseksi, mutta myöskin surulliseksi, että tässäkö tämä kaunis hieno Porvoomme sitten on ja tulevaisuuden kuvassa on sellaisia muita juttuja, joita me Jarmo Grönmanin kanssa sitten keskustellaan varmaan kahden kesken. Ne on toisia juttuja. Seuraava. Ilot, pienet on täällä ja suuret on surut. Mut suuriksi tehdään ne pienetkin murut. Ja surut ne pieniksi pilkataan. Mies voimin ne nuuskaksi nauretaan. Ne vuoren valtavat surut, sitä riittää leikkiä hirtehistä. Ei meitä se haavoita, ei pistä, mut murheet loikkivat loukostaan ylös yöhön, kun kilvan lauotaan. Sitä leikkiä hirtehistä. Tack. Tack för den dosen av kulturella arve. Ja nyt jatketaan valtuutettu Kohonen, fullmäktigeledamot Kohonen. Arvoisa puheenjohtaja ja hyvät valtuutetut. Tarkastuslautakunnan arviointityön painopistealueena vuonna 2014 oli sosiaali- ja terveystoimi ja Itä-Uudenmaan pelastuslaitos. Arviointikertomuksessa sosiaali- ja terveystoimen toiminnan arviointi on jätetty mielestäni aivan liian vähälle huomiolle, tai ainakin arviointikertomukseen on kirjoitettu aivan liian vähän niistä monista positiivisista toimenpiteistä, mitä vuoden 2014 aikana on tehty sosiaali- ja terveystoimessa. Toimialan kaikki sitovat tavoitteet korostivat ennaltaehkäisyä, lisääntyvään köyhyyteen puuttumista, lapsiperheiden ja nuorten elämänhallinnan tukemista ja ikääntyneiden ihmisten oikea-aikaisten palveluiden kehittämistä. Vuoden 2014
2014 aikana pyrittiin toimintoja kehittämään ongelmien hoidosta, hyvinvoinnin aktiiviseen edistämiseen ja ongelmien ehkäisemiseen sekä avopalveluihin. Vuoden aikana on kehitetty vaihtoehtoisia ja kustannustehokkaampia tapoja järjestää palveluita. Arviointikertomuksessa on lyhyt maininta Sakari-hankkeesta, mikä toteutettiin 1,5 vuoden aikana Porvoon kotihoidossa. Hankkeen päätavoite oli kehittää ja jalkauttaa kotihoitoon toimintamalli, joka mahdollistaisi henkilöstöresurssien joustavan käytön asiakaslähtöisesti, eli oikea määrä hoitajia oikeassa paikassa oikeaan aikaan. Hankkeen avulla parannettiin kotihoidon tuottavuutta. Tuottavuuden nopea parannus oli merkittävä, sillä iso muutos vie usein oman aikansa. Tuottavuus parani, koska välittömän hoidon, eli asiakkaan luona ollut aika kasvoi ja sijaisten käyttö väheni samalla. Sijaisten käytön vähentyminen pienensi asiakkaiden hoitajien vaihtuvuutta, hoidon laatu parani ja rauhoitti arjen toimintaa, jolloin hoitajien työhyvinvointi parani. Arviointikertomuksessa on myös lyhyt maininta Doktagonin lääkäripalveluista vanhuspalveluissa. Tämä toimintamalli otettiin käyttöön Porvoossa jo vuonna 2012. Vuonna 2014 saimme tutkimustuloksia tämän toimintamallin käytöstä, kun Terveyden ja hyvinvointilaitos julkaisi laajan tutkimuksen tulokset. Porvoo oli yksi tutkimuksiin osallistunut kunta, ja tutkimuksessa selvitettiin, miten säästöjä kartuttaneet toimenpiteet vaikuttivat hoidon laatuun kotihoidossa. Tuloksina oli muun muassa, että Porvoossa pystyttiin säästöistä huolimatta parantamaan kotihoidon laatua lisäämällä geriatrista asiantuntemusta ja hoitajien osaamista. Varsinkin alle 3 kuukautta kotihoitoja saaneiden terveydentila muuttui useammin vakaaksi. Kotihoito kohdentui yhä enemmän muistisairaisiin, psyykelääkkeiden käyttö muuttui paremmalle tasolle ja turvallisuus kehittyi verrokkikuntia parempaan suuntaan. Uudistus purki laitoshoidon jonot ja vähensi terveyskeskussairaalan ja erikoissairaanhoidon käyttöä säästäen Porvolta yli 1 000 000 euroa. Siirtoviivepäivät vähenivät 26% uudistuksen alkamisesta ja kaikkiaan 35% lähtötasosta. Siirtoviivepäiviä oli vuonna 2000 0 päivää, kun vuonna 2012 niitä oli 1100. Näiden kahden suuren hankkeen lisäksi sosiaali- ja terveystoimessa on vuoden 2014 aikana tehty paljon kehittämistyötä, joiden tulokset eivät ehkä näy nyt heti, vaan useamman vuoden päästä. Kaupunkistrategian mukaisesti kuntalaisten osallistumismahdollisuuksia on edistetty muun muassa kartoittamalla asiakkaiden palvelutarpeita ja kehitysideoita uusilla tavoilla. Asiakkaita on kuultu työpajoissa, avoimissa ryhmissä sekä erilaisten kyselyiden avulla. Neuvoloissa on käynnistetty asiakasasiantuntijaryhmä, joka kokoontuu säännöllisesti keskustelemaan neuvola- ja lapsiperhepalveluiden kehittämisestä. Erilaiset asiakastyytyväisyyskyselyt toteutettiin muun muassa toimeentulotuen, työpajojen sekä vammaispalvelun asiakkaille, omaishoidon tukea saaville, Koivulan tuetun asumisyksikön asukkaille, Hongaksen palvelutalon omaisille ja asukkaille, vuodeosastojen potilaille sekä terveydensuojelun, eläinlääkintähuollon, terveysasemien, laboratorion, hammashuollon ja röntgenin asiakkaille. Asiakkaiden tyytyväisyys oli parantunut lähes kaikissa kyselyissä. Yleisarvosana palveluille oli hyvä tai kiitettävä. Avustuksia jaettiin 45 yhdistykselle yhteensä 45 000 euroa. Avustuksien saajat olivat eläkeläis-, sairaus- ja vammaisjärjestöt sekä muut yhdistykset, joiden toiminta edistää kuntalaisten terveyttä ja hyvinvointia.
Vuoden 2014 aikana käynnistettiin Kammelpakan aluekehittämishanke. Hyvinvointikoordinaattori aloitti työnsä elokuussa ja hän on ollut aktiivisesti mukana Kammelpakan kehittämishankkeessa alusta alkaen. Syksyn aikana käynnistettiin kävelykamutoiminta ja kummivanhustoiminta. Nämä toimintamallit ovat herättäneet kiinnostusta laajasti myös muuallakin kuin Porvoossa. Molemmat terveysasemat ja suun terveydenhuolto osallistuvat valtakunnallisen sosiaali- ja terveysministeriön kasteohjelmaan ja hyvä potku-hankkeeseen. Näiden hankkeiden avulla hoidon saatavuutta on pystytty parantamaan terveysasemilla ja hammashoitoloissa. Asiakkaiden osallistumista ja vanhemmuuden tukemista on lisätty preventioyksikön palveluissa. Perheille on tarjottu muun muassa ryhmätoimintoja ja avoimia keskusteluiltoja. Ryhmävastaanottoja on kehitetty. Lahjoitusvarojen turvin pystyttiin tarjoamaan tilapäistä kotiapua 45 perheelle. Sosiaali- ja perhepalveluissa on palveluita kohdennettu syrjäytymisvaarassa oleville nuorille, työelämän ulkopuolelle oleville sekä erityisen tuen tarpeessa oleville lapsiperheille. Uusi lastensuojelusuunnitelma 2014-17 laadittiin lapsiperheiden hyvinvoinnin edistämisen näkökulmasta eri tahojen kanssa. Yhteydenotot lastensuojeluun vähenivät 6%. Suurinta osaa lastensuojelun tarpeesta olevista lapsista pystyttiin auttamaan ja tukemaan heidän omassa kodissaan tutussa ympäristössä. Pitkäaikaistyöttömyys ja erityisesti syrjäytymisvaarassa olevat nuoret lisäsivät aikuissosiaalityön kysyntään. Toimeentulotuen asiakasmäärät kasvoivat. Pitkäaikaisten asiakkaiden, yksin asuvien ja yhden huoltajan perheiden määrä lisääntyi. Mielenterveys- ja huumeongelmaisten asiakkaiden määrä myös kasvoi. Turvakodin hoitovuorokausien määrä pysyi samana kuin vuonna 2013. Lasten määrä turvakodissa on noussut 3 viimeisen vuoden aikana 73%. Vuoden 2014 aikana sosiaali- ja terveystoimi henkilöstöineen on tehnyt paljon hyvää työtä ja paljon hyvää kehittämistyötä kuntalaisten hyvinvoinnin ja terveyden edistämisen hyväksi. Työtä toki riittää vuosiksi eteenpäinkin. Mielestäni tarkastuslautakunnan olisi pitänyt arviointikertomuksessaan vähän laajemmin tarkastella tämän toimialan toimintaa, varsinkin kun se oli toinen lautakunnan arvioinnin painopistealue. Jätän tästä pöytäkirjan merkintä. Ja tämän virallisen puheen ulkopuolella en malta olla sanomatta valtuutettu Väisäsen mainitsemalle kotihoidon hoitajalle, että toivoisin, että hän menisi esimiehensä luokse keskustelemaan työstä. Jos hänellä on tuommoisia tuntemuksia, niin ei hän tule jaksamaan työssään, eikä potilaat saa, asiakkaat ei saa hyvää hoitoa. Fullmäktigeledamot von Schultz, valtuutettu von Schultz. Hyvät valtuutetut, ärade fullmäktige. Koska olen tämmöinen positiivinen ihminen, ja siinä mielessä joidenkin mielestä ehkä ei aivan vakavasti otettava, haluaisin nyt kuitenkin tässä pääosin negatiivisuuden ilmapiirissä kiinnittää huomiota parin asiaan. Oletteko huomanneet, että Porvoon väestöluku on kasvanut tasaisesti? Hieno asia. Markkinointimme siis toimii ja kaupungilla on hyvä maine. Kiitos siitä. Tästä on hyvä jatkaa. Lainakantamme per asukas on verrattuna Uudenmaan kuntien keskiarvoon noin 300 euroa alhaisempi, eli vielä ihan siedettävä. En näe syytä kutsua meidät kriisikunnaksi. Ja muita tämän tapaisia hienoja saavutuksia löytyy. Mutta, kuka nyt puhuisi niistä, kun voidaan ottaa esille kaikki huonot asiat? Onko todella näin, että uskomme kaupungin nousevan tällä tavalla
ja tällä asenteella? Vai olisiko se toinen vaihtoehto, se, jossa tuodaan paremmin esiin hyvät puolet ja sillä tavalla luodaan itseluottamusta, kuitenkin se parempi tapa toimia? Det finns mycket som är bra i vår stad och mycket som sköts mycket bra av våra tjänstemän. Men sällan ges det tillfälle att tacka för det. Det material vi har fått framför oss idag är ett gott exempel. Det gjorde mig ärligt sagt helt matt bara av att läsa det. Eländigt är det. Och det är säkert sant. Utmaningarna är stora. Men just då är det avgörande hur vi tacklar svårigheterna. Ser vi det där glaset som halvtomt eller halvfullt? Tror vi att vi motiverar våra anställda att göra ett gott arbete genom att visa dem möjligheterna? Eller gör vi dem handlingsförlamade genom att bara visa på uppförsbackarna? Det kan var och en fundera på. En voi olla mainitsematta Raija Vanjalan avaus viime viikon sivistyslautakunnassa. Tilanne on mustempi kuin musta. Sen lisäksi olemme tässä salissa tänään moneen valtuutetun suusta saaneet kuulla, että olemme huonoja. Jokainen miettiköön itse, miten tämä asenne vaikuttaa meihin kaikkiin. Synnytetäänkö tällä asenteella luottamusta tulevaisuuteen ja sitä kaivettua proaktiivisuutta? Kiitos, Takke. Mustempi kuin mustaa, vai miten se meni? Nyt on aika päättää tämän keskustelun. Ja nyt mä muistutan teitä, että kun keskustelu päättyy, niin se päättyy kaikissa näissä pykälissä, siis 4, 5 ja 6 kohdalla. Så att om det är någon som ännu vill be om ord i ärendena 4, 5 eller 6 så ska ni göra det nu innan ni avslutar diskussionen. Keskustelu päättyy, diskussionen avslutas ja siirrytään sitten päätöksen tekoon. Ensin asia numero 4. Ja siinä voidaan todeta, että keskustelu on päättynyt, diskussionen är avslutad. Ja kaupungin valtuusto on yksimielisesti päättänyt merkitä tilintarkastuskertomuksen 2014 tiedoksi, hyväksyä tilinpäätöksen ja että tulos käsitellään seuraavalla tavalla. Maahankintarahastosta tuloutetaan 1,642,462 euroa ja 98 senttiä. Investointivaraus pysäköintilaitos tuloutetaan 1,542,000 euroa. Itä-Uudenmaan pelastuslaitoksen tuloksesta tehdään 254,970 euron ja 2 sentin poistoerovähennys. Itä-Uudenmaan pelastuslaitoksen tulokseen tehdään 336,557 euron ja 82 sentin investointivarauksen lisäys. Tilikauden alijäämä 6,807,353 euroa ja 24 senttiä katetaan taseen edellisen tilikausien ylijäämästä kuluvan vuoden kirjanpidossa. Ja sitten lopuksi myöntää vastuuvapauden tilivelvollisille tilikaudelta 1.1.–31.12.2014. Statsfullmäktige har enhälligt beslutat anteckna revisionsberättelsen för år 2014 för kännedom, godkänna bokslutet och att resultatet behandlas på följande sätt.
från markanskaffningsfonden tas ut 1,642,462 euro och 98 cent. Investeringsreservering, parkeringsanläggning, inkomstförs 1,542,000 euro. Från Räddningsverket i Östra Nylands resultat görs en avskrivningsdifferens på 254,970 euro och 2 cent. Från Räddningsverket i Östra Nylands resultat görs en ökning av investeringsreserveringen på 336,557 euro och 82 cent. Räkenskapsperiodens underskott 6,807,353 euro och 24 cent täcks i bokföringen för innevarande år med balansens överskott från föregående räkenskapsperioder. Samt bevilja ansvarsfrihet för de redovisningsskyldiga för räkenskapsperioden 1.1.31.12.2014. Ja näin ollen asian loppuun käsitelty, ärende är slutbehandlat. Asia numero 5, arviointikertomus vuodelta 2014, ärende nummer 5, utvärderingsberättelse för 2014. Ja tarkastuslautakunnan esitys ilmenee esityslistalta, revisionsnämndens förslag framgår ur föredragningslistan ja keskustelu on päättynyt, diskussionen har avslutats. Kaupungin valtuusto on yksimielisesti päättänyt merkitä arviointikertomuksen vuodelta 2014 tiedoksi ja kehottaa kaupunginhallitusta antamaan kaupungin valtuustolle lausunnon arviointikertomuksessa esitettyihin havaintoihin 30.10.2015 mennessä. Statsfullmäktige har enhälligt beslutat anteckna utvärderingsberättelsen för år 2014 för kännedom samt uppmana statsstyrelsen att senast 30.10.2015 ge statsfullmäktige ett utlåtande av de observationer som fanns i utvärderingsberättelsen. Asia on täten loppuun käsitelty, ärende härmed slutbehandlat ja tähän asiaan liitetään pöytäkirjamerkintä till det här ärende bifogas en protokollsanteckning. Asia numero 6, henkilöstöraportti 2014, ärende nummer 6, personalraport 2014 ja kaupunginhallituksen esitys ilmenee esityslistasta. Statsstyrelsens förslag framgår ur föredragningslistan ja keskustelu on päättynyt, diskussionen är avslutad. Ja kaupunginvaltuusto on täten yksimielisesti päättänyt merkitä henkilöstöraportin vuodelta 2014 tiedoksi. Ja asia on loppuun käsitelty. Statsfullmäktige har enhälligt beslutat anteckna personalraporten för 2014 för kännedom och ärende är härmed slutbehandlat. Asia numero 7. Tonttien yleiset luovutusehdot ja hinnat 1.9.2015-31.8.2016. Ärende nummer 7. Allmänna tomtöverlåtelse villkor och priser 1.9.2015-31.8.2016. Ja hallituksen esitys ilmenee esityslistasta. Statsstyrelsens beslutsförslag framgår ur föredragningslistan. Keskustelua, diskussion. Ei syn. Ja valtuutettu Hanska, fullmäktigeledamot Hanska. Arvoisa puheenjohtaja, hyvät valtuutetut.
tuota, luin tuota esitystä, että siinä oli kaupungin laadun ohjauskoulutus näille tontinhakijoille. Tämä on todella hyvä asia, sitä kannattaa kehittää ja tehdä mun mielestä laajasti yhteistyötä eri alojen ammattihenkilöiden, eri yritysten kanssa. Silloin siitä saa sen kaikista mahdollisimman parhaan hyödyn. Mä olen ollut itse järjestämässä rakentajille, niin asunnonostajille koulutustilaisuuksia ja olen ollut valmistelemassa tämmöisiä valtakunnallisiakin projekteja. Ei riitä, että kaupungin omat kaavoittajat ja energialaitos on siellä paikalla, vaan siellä kannattaa todella laajasti talopakettitoimittajat, rakennusmestarit, valvojat, kaikki mahdolliset, mikä liittyy siihen rakentamiseen. Sitä kautta siellä saa markkinointia. Jokainen kutsua omia asiakkaita sinne. Siellä on semmoisia, jotka sitten ostaa niitä tontteja. Samalla se on niin kuin markkinointitilaisuus. Ja varmaan tulee paljon enemmän rakentajia paikalle. Et tällä hetkellä meillä ei varmaan toi kysyntä ja tarjonta ihan kohtaa. Mä olin tuolla Hermannin saaressa tämmöisessä kivitalon esittelytilaisuudessa Albert Wedefeltin rantatiellä. Siellä oli kävijöitä pääkaupunkiseudulta, Helsingistä, Vantaalta, Espoosta, Tikkurilasta, Sipoosta. Siellä on lapsiperheitä, semmoinen 40 kappaletta. Niillä oli tontteja tai ne haki tontteja. Joko tästä ihan lähiseudulta useammilla oli jo olemassa, että ne haluaa ison tontin, mihin ne rakentaa kivitaloja. Ja kivitalojen kustannusarviot on sieltä 300 000 miljoonaan. Et mun mielestä kannattaa harkita sitä, että muutetaan näitä meidän kaavoitusohjeita, että minkälaisia taloja saa rakentaa mihinkin. Et ne ihmiset voi itse valita, että se vastaisi sitä kysyntää. Ja mun mielestä Porvoon kaupunki, tänne ei varmaan kannata niitä asuntomessuja hakea, tai se kestää monta vuotta, että me saadaan ne. Mut kannattaa lähteä Vantaan kivistölle asuntomessuihin. Nämä alkaa 2 viikon päästä ja siellä on varmasti messutilaa vielä vapaana, että sinne voisi lähteä tämmöinen, kaupungillahan on näitä punaisia kioskeja. Ja sitten sinne ihan myymään tontteja. Mä oon itse menossa sinne viimeisenä sunnuntaina töihin. Se on mun viimeinen messukeikka, kun mä oon jäämässä eläkkeelle. Että mulla ei ole tässä oma lehmä edes ojassa. Siellä voisi vaikka Itä-Uudenmaan kaikki kunnat olla siellä yhdessä, olla tämän Itä-Uudenmaan kuntien tämmöinen yhteinen osasto. Ja siellä sitten markkinoida niitä tontteja. Varmasti löytyy sitten uusia asukkaita sitäkin kautta. Et tuolla kun mä olin siellä Hermannin saaressa, mulla oli muutaman yksityisen kiinteistövälittäjän tonttiesitteitä siellä. Ja sitten niitä annoin ja kerroin, että Porvoon kaupungillakin on tontteja, että käykää siellä kaupungin sivuilla katsomassa. Ja sitten toinen kohta oli tämä omakotitalotonttien myyminen yrityksille. Niin mun mielestä se hinta pitäisi olla sama kuin näissä riviä kerrostaloissa. Et me esitään tämmöistä muutosta siihen tonttien hinnoitteluun. Et silloin kun se omakotitalotontit myydään yrityksille. Yritykset rakentaa, ne saattaa rakentaa asunto-osakeyhtiönä, että siellä jokainen talo on oma osakkeensa. Niin se on bisnestä. Ne rakentaa sen talon, asunnon suunnilleen 1 000 neliöltä ja se myydään 3 000–4 000 euroa neliöltä. Että se on bisnestä. Ja ihan hyvää bisnestä, sieltä tulee ostajia, mutta silloin mun mielestä kaupunki tontin myyminen kaupunkilaisille, yksityisille asukkaille, niin se on semmoinen sosiaalinen tapahtuma. Siellä vähän ja vuokrataan osa tonteista. Niin silloin näille yrityksille voidaan myydä reippaasti kalliimpaa hintaa. Kyllä ne ostaa niitä, ne haluaa rakentaa, ne tekee bisnestä. Ja sitten yksi vaihtoehto voisi olla, kaupungilla on aika paljon, koko Kevätkumun alue, niin on tontteja, jotka on vuokrattu. Niin mun mielestä niitä voisi tarjota niille asukkaille tontin vuokraajille ostettavaksi. Niin sieltä voisi tulla sitten rahaa sinne kaupungin kirstuun. Ja voin kaavoittamiseen toivon kaavoittamiseen uusia tuulia ja rakentajien toiveiden huomioimista.
sillä he rakentavat taloistaan unelmien koteja useiksi vuosiksi eteenpäin. Ja näin saataisiin myös kaupungin väkiluku kasvamaan ja uusia veronmaksajia, ja silloin se meidän verotulokin lisääntyisi. Kiitos. Sirpa, ehdotit muutoksia, vai onko se vain rekordretoriikkaa? Joo, sinun täytyy lähteä tässä kirjallisesti. Ja näin ollen ei ole muita puheenvuoroja, joten keskustelu päättyy. Diskussionen avslutas. Ja valtuutettun Hanskan esitystä ei kannatettu, joten se raukeaa. Fullmäktigeledamot Hanskas förslag fick inte understöd, så det förfaller härmed i brist på understöd. Ja näin ollen kaupunginvaltuusto on yksimielisesti päättänyt hyväksyä kaupunginhallituksen esityksen. Statsfullmäktige har enhälligt beslutat godkänna statsstyrelsens beslutsförslag. Asia on loppuun käsitelty. Ärende slutbehandlat. Asia numero 8. Yhteistyö kehitysyhtiö Posintra Oy:n kanssa vuoteen 2020. Ärende nummer 8. Samarbete med utvecklingsbolaget Posintra AB fram till 2020. Ja esitys ilmenee esityslistasta. Beslutsförslaget framgår ur föredragningslistan. Keskustelu och diskussion. Ei synny, uppstår icke. Kaupunginvaltuusto on täten yksimielisesti päättänyt hyväksyä esityksen. Statsfullmäktige har enhälligt beslutat godkänna statsstyrelsens beslutsförslag. Asia on loppuun käsitelty, ärende är slutbehandlat. Asia numero 9, talouden ja toiminnan seurantaraportti ensimmäinen tältä vuodelta. Ärende nummer 9, uppföljningsrapport för ekonomi och verksamhet, första från innevarande år. Ja tämä on lähetetty meille tiedoksi, har sänts fullmäktige för kännedom. Keskustelua, diskussion. Ei syn, jaha, valtuutettu Elo. Arvoisa puheenjohtaja, hyvät valtuutetut. Porvoon kaupungin tilinpäätös 2014 saatiin just äsken kiinni, mutta tämä 2015 sisältö on jälleen yhtä ikävää luettavaa kuin tämä viimevuotinen tilinpäätöskin. Kaupungin ensimmäisen kolmanneksen vuosikate on 1,5 miljoonaa euroa heikompi kuin viime vuonna vastaavaan aikaan. Me päästään miljoonan lukuihin jo 3 kuukaudessa, ei 4 kuukaudessa, ja ei tämä hyvältä näytä. Ja Porvoon kaupungin taloudellinen tilanne heikkeni edelleen vuonna 2015. Tuloksen taustalla on verotulojen kasvun pysähtyminen, valtionosuuksien lasku edelleen 3 miljoonaa euroa jo tänä vuonna, omaisuuden myyntitulojen lasku ja ennen kaikkea toimintamenojen kasvu edelleen. Emme pysty edes omien kustannustamme kurissa pitoon. Toimintakate, eli käyttötulojen ja käyttömenojen erotus, on heikentynyt tänä vuonna edellisestä vuodesta jo 2,2 miljoonaa euroa. Kaupunginhallitus vain olla möllöttää, eikä tee mitään todellisia talouden hallintatoimia. Eikö teitä jo hävetä? Niin sanottu kriisityöryhmä on istunut lukemattomia tunteja ilman todellisia päätöksiä, eli kaupunginhallituksessa ei ole saatu mitään aikaiseksi. Arvoisat valtuutetut, nähkää jo metsäpuilta ennen kuin on myöhäistä. Vuoden 2015 toimintaan ei ole kevään aikana saanut mitään toimenpiteitä aikaiseksi. Jos asiat etenee entiseen malliin, niin alijäämä on miinus 20 miljoonaa euroa vuoden lopussa. Vuoden 2016 budjetti on nyt tällä hetkellä hyvin alkeissa, niin kuin kohta päätetään, ja ainakin Kakelin lautakuntiin tuoman työryhmän loppupaperi on tuotu täysin valmistelemattomana.
Kukaan ei halunnut kertoa viime viikolla, montako miljoonaa, montako henkilöä tämä esitys sisältää. Heitettiin vaan kalvotaululle ja tämä tuli puoli tuntia sitten, lausukaa siitä jotain. Todella heikkoa valmistelua esittelijältä näin vakavassa asiassa. Kiitos. Ja näin keskustelu päättyy, diskussionen avslutas ja tämä merkitään tiedoksi antecknas för kännedom. Asia numero 10, talousarvio ja taloussuunnitelmaehdotuksen laatimisohje 2016-2018 sekä talousarvio kehysvuodeksi 2016. Ärende nummer 10. Anvisningar för upprättande av förslag till budget och ekonomiplan 2016-2018 samt budgetram för år 2016. Ja tämäkin on lähetetty meille tiedoksi. Har sänts oss för kännedom. Keskustelua, diskussion. Keskustelu ei synny, uppstår icke. Merkitään tiedoksi. Antecknas för kännedom. Ja näin ollen kokous on päättynyt ja seuraava kokous on keskiviikko 19. elokuuta kello 18. Valitusosoitus liitetään pöytäkirjaan. Möte härmed avslutat och följande möte onsdagen den 19 augusti klockan 18.00. Besvärsanvisning bifogas protokolle. Oikein hyvää kesää ja önskar er alla en riktigt skön sommar. Thank you.